Hyvää sunnuntai-iltapäivää ja tervetuloa mukaan suoraan lähetykseen Jalkapallon Veikkausliigan 25. kierroksen otteluun Mikkelin Palloilijat FC Haka. Vieraili FC Haka tuli jo urheilupuisto hyväkuntoiselle Nurmelle ja sen jälkeen kentälle juoksee Mikkelin Palloilijat. Todellakin panokset ovat huimat, nimittäin FC Hakalle riittää tämän päivän ottelusta tasapeli ja sillä se varmistaisi itselleen 5. Suomen mestaruutensa kautta aikojen. Viimeisellä kierroksellahan Haka kohtaa Tehtaankentällä Rovaniemen Palloseura kahdesta jäljellä olevasta ottelusta riittää Hakalle piste. Kotijoukkue Mikkelin palloilijoilla on myös todella paljon tänään pelissä, nimittäin MP on sarjassa 11 juuri karsian paikalla 27 pisteellä. Haka siis johtaa liigaa 24 ottelusta 53 pistettä. Kommentaattorina tänään, kuten myös edellisessä MTV3-kanava TV-ottelussa Valkeakoskella oli myös, ja tänään siis Jukka Ikäläinen, Suomen A-maajoukkueen päävalmentaja. Se on melkoinen thrilleri meillä edessä. No joo, kyllä nyt molempien joukkueiden pelaajilta vaaditaan kyllä hermojen hallintaa ja panokset on kovat. MP tarvitsee pisteitä ja Mikkelin liigajoukkueen ja Hakalle tietenkin kulta tekisi hyvää. Ja ihan kuriositeettina mainittakoon, että Hakahan on ollut yleensä täällä Mikkelin Urskissa urheilupuistossa suurissa vaikeuksissa. Haka edellisen kerran voittanut 3 vuotta sitten vuonna 1992, silloin 2-1 ja sen jälkeen on tullut turpiin. Muun muassa toissa kaudella MP kuritti Hakaa peräti 6-0. Silloin Hakan paidassa pelaava Jokke Kangaskorpi teki hattutempu, joten ei varmasti Hakallekaan helppo peli. Ei varmaan, mutta tietenkin ne on historiaa kyllä ja ne ei tänä päivänä paina paljon mitään. Että nyt on uudet miehet ja uudet panokset, että tilanne on nyt aivan toinen, että Haka on varmasti parempi joukkue kuin mitä oli silloin pari vuotta sitten ja MP:llä taas tämä tukala tilanne tekee sen, että se peli kulkeminen saattaa olla vähän vaikeaa. Ja näin on kaikki valmista MP-Haka-ottelua varten. Ottelun päätuomarina helsinkiläinen Rauno Munukka, rajamiehet Pekka Simonen ja Juha Sjöblom. Aloituksessa Mikkelin kärkikaksikko Shefki Kucci ja Juha Karvinen. Shefki Kucci, mielenkiintoinen pelaaja, hän on Kosovon albaani, pelasi viime kaudella vielä Mikkelin Kissoissa kakkosdivisioonassa. Ja edellisessä MP-kotiottelussa Vaasaa vastaan teki molemmat MP-maalit, silloin Mikkeli voitti 2-0. Tuomarina siis Rauno Munukka Helsingistä. Ja näin peli käyntiin ja katsotaan saman tien joukkueiden aloituskokoonpanot. Kotijoukkue Mikkelin Palloilijat tänään maalissa 1 Jussi Jääskeläinen, liberona 4 Mikko Manninen, etutopparina 3 Timo-Pekka Viitikko ja laitapuolustajat vasemmalla 6 Jouni Räsänen ja oikealla 7 Ilkka Mäkelä. Alimmaisena keskikenttämiehenä pelaa 17 Jari Huts ja keskikentällä vasemmalla 20 Juuso Kangaskorpi, keskellä Hannu Valtonen ja 18 Jari Sarjola. Ja Hannu Valtonen pelaa siis numerolla 14 alkuperäisessä kokoonpanossa. Meillä ei numeroa ollut lainkaan hänelle. Ja 2 miestä kärjessä 15 Shefki Kucci ja 8 Juha Karvinen. Valkeakosken Haka maalissa 1 Olli Huttunen. Kun hyvä puolenvaihto Valeri Popovitsilta Sami Väisäselle. Väisänen, joka hoikota vastaan oli todella pirteä. Väisänen tulee ennakkoluulottomasti 16 sisään. Siellä kuitenkin Mikkelin puolustus pääsee väliin. Sen jälkeen Harri Ylönen. Oleg Ivanov. Viime ottelussa hoikota vastaan hän teki 1 maalin. Väisänen pääsee laukauspaikkaan. Siinä kuitenkin Mikkelin puolustuksen Mikko Manninen pääsee väliin. Tilanne jatkuu ja nyt saa Juuso Kangaskorpi rauhoitettua tilanteen. Niin, katsotaan vielä tämä Hakan kokoonpano. Maalissa siis 1 Olli Huttunen. Liberona 9 Jussi Nuorela ja etutopparina 2 Ari Heikkinen. Laitapuolustajat oikealla 4 Jari Kinnunen ja vasemmalla 18 Harri Ylönen. Keskikentällä 11 Kai Nyyssönen, hän on oikealla puolella, 7 Oleg Ivanov keskellä, 16 Väisänen ja lisäksi Kari Martonen. Numerolla 6 hän pelaa myös keskellä keskikenttää ja 2 miestä kärjessä, 10 Jokki Kangaskorpi, 14 Valeri Popovic. Hakala pieni muutos edellisen otteluun nähden. No joo, Lasse Karjalainen aloitti silloin, ei pysty tänään pelaamaan. Jussi Nuorela pelaa liberona, joka oli myös keskiviikon AMA-ottelussa mukana, pelasi
tosi hyvin. Että siinä mielessä ei varmasti ole heikentynyt joukkue yhtään. Ja sama Kari Marttonen on aloituksessa nyt, Ristilän pois aloituksesta. Ja näin tulee Haka. Oleg Ivanov, Sami Väisänen täydessä vauhdissa. Ilkka Mäkelä tulee näin katkoon. Mäkelä, tuttu mies myös Hakasta, pelasi kausina 85-89 Hakan paidassa. On pelannut myös Lahdessa FC 69 kaudella 83. Ja tänään hän on panoksia myös muissa Veikkausliigan otteluissa, kierroksen muut ottelut, ja ne ovat myös alkaneet kello 13. Tampereella Ilves Myllykosken Pallo, Pietarsaaressa Jaro, Tampereen Palloveikot, Porissa Jats, Turun Palloseura, Helsingissä Ponnistus Finnaarin Palloilijat ja Rovaniemellä Rovaniemen Palloseura, Vaasan Palloseura. Kai Nyyssönen tulee siihen väliin. Sen jälkeen pallo Ilkka Mäkelällä. Timo-Pekka Viitikko, joka edellisen TPV-pelin Tampereella huilasi. Hänellä oli varoitustili täynnä. Tänään hän Mikkelin joukosta puuttuu Kim Lehtonen, turkulaislähtöinen pelaaja. Hän olisi myös avauskokoonpanon miehiä. Kyllä, tämä on erittäin hyvä pallon hallussa pitäjä ja olympiajoukkueen pelaaja on Lehtonen ja tosi hyvä. Hakalla todellakin Lasse Karjalainen on loukkaantumisen takia sivussa. Harri Ylönen hän löi HJK-pelissä päänsä yhteen silloin HJK:n Vesa Vasaran kanssa, mutta on tästä tärskystä toipunut. Ja kyllä täytyy sanoa, että Ylönen oli yksi Hakan parhaimpia siinä HJK-pelissä. Erittäin hyvä vasen puolustaja. Kyllä, taas on aloittanut hyvin. Mä oon Ylöstä seurannut koko kauden ja pelaa todella luotettavasti. Että varmasti olisi ansainnut jonkun edustuspaikankin. KuPSin kasvattaja. Kyllä. Ja tänäänkin kentällä useita Kuopion Palloseuran kasvattajia, muun muassa MP:n kärkimies 8 Juha Karvinen, joka tänään on kuin onkin kentällä. Valmentaja Kari Pasanen kertoi tuossa ottelun alla, että Karvinen kärsii korvatulehduksesta, mutta on mukana MP-riveissä ja Karvinen on ollut tällä kaudella Mikkeliläisten paras maalintekijä 6 täysosumalla. On pirteä tapaus tuolla kentällä tosiaan ja arvaamaton ja pyrkii maalintekopaikkoihin välittömästi. Hetken kuluttua 5 minuuttia pelattu ottelua. Mikkelin Palloilijat FC Haka, tilanne edelleen 0-0. Mikkelin Palloilijoiden vaihtopelaajat tänään 10 Tibor Gruborovic, kun siinä Väisästä otetaan aika kovaa. Jalkoihin tulee potkoja ja se on tunnettu kaveri, pelaa kovaa, mutta on erittäin raaka, hyvä toppari, Timo-Pekka Viitikko. Pelaa kovaa, mutta rumaa. Viitikko todellakin oli vielä palloveikko-ottelusta viime sunnuntaina sivussa. On nyt jälleen päässyt kuvioihin mukaan. Vapaaputki tulee Oleg Ivanov. Jari Kinnunen. Hyvä laukaus Kinnuselta. Puolisen metriä yli MP maalin. No, tämä tilanne on just samalla tavalla kuin viime Hakan ottelussa tosiaan, että laitapakit, molemmat Kinnunen ja Ylönen nousee hyvin tukemaan hyökkäyksiä. Sitten välillä siunautuu tämmöisiä maalintekopaikkojakin ja pyrkivät tekemään maaleja. Ja Mikkelin vaihtopelaajat siis 10 Tibor Gruborovic, unkarilaispelaaja, vaihtomaalivahti 12 Jani Luukkonen, 16 Janne Lahtonen ja 19 Markku Kesälahti. Hakalla puolestaan vaihdossa 8 Janne Hyökyvaara, vaihtomaalivahti 12 Tommi Kainulainen, 15 Sami Ristilä, 20 Michael Belfried ja 21 Miroslav Karas. Oliko Jukka nämä joukkueiden avauskokoonpanot, tuliko se sulle esimerkiksi nämä peliryhmittymät yllätyksen vai oliko se ihan kuten ennakkoon olit ajatellut? Mun mielestä tässä näyttää sillä tavalla, että Hakan oikea laitanrakentaja on vähän epäselvä, että molemmat sekä Marton että Nyssynen pelaa aika keskellä. Että pitää nyt katsoa, että millä tavalla tässä on Hakaa taktiikkaansa muuttanut. Että on vähän spekuloida minkä vuoksi, koska peli on kulkenut tähän asti kuitenkin hyvin, että kannattaisiko tehdä muutoksia. Puolustuspäähän Hakala on ollut todella rautainen. Hakalle on tehty vasta 15 osumaa tämän kauden Veikkausliigassa ja Haka on päänyt tällä kauden 13 nollapeliä. Kertoo kyllä Hakan puolustuksen voimasta. Kyllä. No siellähän kaikilla on paitsi Ylösillä maajoukkueen merittäjä, että kokenut, nimekäs, taitava puolustus, että kehtaa lähteä mestaruusjahtiin.
Räsänen tavoitteli siinä ylösnousta Jari Hudia. Olli Huttunen pääsee kuitenkin väliin ja näin pallo Huttusella. 7 minuuttia täynnä. Haka MP 0-0. Jari Hudhan teki todella tärkeän osuman viime sunnuntaina Mikkelille. TPV MP päättyi 1-1 ja se oli tasoitusosuma. Kyllä. Jari Hud on aika kokenut pelaaja näissä. Kyllä hän oli Tukholman Aikossa joitakin vuosia sitten ja on sitä Ruotsin Allsvenskanista myös pelikokemusta. Jari Hud on siitä hyvä, mistä hänen pystyy laittamaan mille pelipaikalle vaan. Itse asiassa jos ihan tarkkoja ollaan, niin homman nimihan oli se, että TPV siellä kuitenkin johti 1-0 ja Hud sitten muistaakseni tasoitti yhteytteen, näin se taisi olla. No, joka tapauksessa oli tärkeä maali ja Hudhan on Vaasasta lähtöisin pelannut myös Kokkolan Palloviikossa ja 6-9 liigaa. Kyllä varmasti, koska on ollut monta vuotta täällä Mikkelsen, niin viihtyy varmaan aika hyvin täällä. Pari sanaa tästä Mikkelin palloilijoiden pelaajasta numero 15, Sefki Kutsi. Hän on siis Kosovon albaani. Viime kaudella pelasi Mikkelin Kissoissa, johdatti Mikkelin Kissat pikkufinaalin, Suomen Cupin pikkufinaalin voittoon. Pelasi toissa kaudella vielä nelosdivisioona Kangasniemen Pallossa tässä Mikkelin naapurikunnassa ja 2 upeaa päämaalia Vaasan verkkoon. Kaverilla ikä vasta 18 vuotta ja tiedän mitä kaverista vielä tulee jatkossa. Ja kuulemma on vielä sillä tavalla, että 5 vuotta tulee Suomessa oleskelua täyteen kohta, eli on mahdollisuus saada Suomen kansalaisuus ja Suomen passi. Niin jos ikä on 18, niin käyttöä varmasti löytyy olympiajoukkueessa lähitulevaisuudessa. Ainakin otteet on tähän mennessä ollut sitä luokkaa. Kookas hyvä pelaaja, vetävä askel. Joskus näyttää vähän kömpelöltä, mutta kun pääsee vauhtiin, niin tosiaan vauhtia löytyy. Niin Jukka, nämä pakolaisasiat ovat sinulle tuttuja. Olet siellä Kemissä toiminut myös. Mikäs tämä tarkka työn nimikin oli? Tämä oli tämmöinen pakolaistyöntekijä. Ja tosiaan Kosovon albaanit on tullut tutuksi heidän tapansa ja muutama sanakin tulee hallittua tätä albaanin kieltä. Ja siellähän on paljon futaajia, myös alasarjossa pelaa näitä. Kyllä, entisestä Jugoslaviastahan on tullut tänään aika paljon porukkaa ja kaikilla on niin lempiharrastuksena urheilu, jonkinlainen urheilu. Koripallo kai lähinnä sydäntä on. Sitten tulee jalkapallo toisena. FC Hakahan on maraton taulukossa 3. HJK ja Turun Palloseuran jälkeen. Hakalla 45. kausi pääsarjassa ja Mikkelin Palloilijatkin on hienosti 8. Tämä kausi Mikkelille 24. pääsarjassa. Haka siis edellisellä kierroksella viime viikon lauantaina pelasi Tehtaan kentällä tasa 2-2 HJK:ta vastaan. Valtonen! Nyt hyvä syöttö siihen Karviselle. Väliin pääsee kuitenkin Jussi Nuorela. Hakan libero, sen jälkeen Ylönen. Juuso Kangaskorpi ja tänään on veljesten taisto. Hakan paidassa Jokki Kangaskorpi ja sitten puolestaan Mikkelin paidassa Juuso Kangaskorpi. Kovaa vääntöä ja kilpailua. No aivan varmasti on siellä. Kuulin juuri, että Jokki on jo perjantaina tullut tänne Mikkeliin, että kotona on varmasti syykattu puolin ja toisin. Tuossa Tarvisen paikka, joka äsken oli, tuntui siltä, että olisi kannattanut ehkä heti laukassa tuossa tilanteessa. Meillä on tässä vielä hieman teknisiä ongelmia. Meillä tämä TV-ruutu on pimeänä, mutta kohta varmasti saamme sen kuntoon, niin saadaan nämä hidastuksetkin. Sen jälkeen Popovic tulee. Nyt viitikko taistelee. Popovic saa siirrettyä taaksepäin Sami Väisäselle. Väisänen, joka debytoi A-maajoukkuepaidassa viime keskiviikkona Turkkia vastaan. Pääsi silloin vaihdosta kentälle. Keskelle Nyyssöselle. Kangaskorpi, Kutsi ja Valtonen siinä liukastelevat pallo edelleen Jokki Kangaskorvelta. Hyvä syöttö laitaan tänne Valeri Popovicille. Popovic hakee paikkaa, pääseekö? Popovic pitäisi pitää rankkaruolen ulkopuolella, koska jos hän pääsee sisälle rankkarialueelle, niin silloin hän on tosi vaarallinen pelaaja. Maalipotku hyvinä kuitenkin MP:n puolustuksesta. Mikko Manninen selvittää tämän tilanteen ja kyllähän me siinä edellisessä TV-ottelussa saimme nähdä, että Popovic on mestarillinen harhauttelija. Kyllä, ja pääsee rankkaruolen sisälle, niin siihen ei uskalla oikein lähelle mennä. Että yksi asia MP-puolustuksella pitäisi olla niin ihan selvä, että Hakan hyökkäjät, varsinkin Popovic, ei saa päästä rankkaruolen sisälle. Kevätkierroksella tällä kaudella Haka voitti Mikkelin Palloilijat Tehtaan kentällä 4-0.
Janne Hyökyvaara, Oleg Ivanov, Valeri Popovic ja Jokke Kangaskorpi Hakan maalin tekeminen. Juuso Kangaskorpi, 25 metriä matkaa maaliin. Laukaus menee kuitenkin ohitse, mutta kaiken kaikkiaan hyvä yritys. Kyllä, Kangaskorvella on nähtävästi äidinmaita saatu tämmöistä maalinäläkäisyyttä ja maaliahannuutta. Se on jalkapallolle ihan hyve kyllä, että se ei ole mikään haitta, jos on maalin ahne. Toisen polven pääsarjapelaaja isä Heikkihän pelaili Mikkelissä yhden kauden myös klubin paidassa Helsingissä. Kyllä joo, että näitä alkaa nyt toisen polven pelimiehiä tulemaan pikkuhiljaa. Sitten saamme jo tilanteita muilta paikkakunnilta. Helsingin Velodromilla ponnistus Finpa numeroissa 0-1. 10 minuutin kohdalla Peter Sampo tehnyt Finnaarin palloilijoiden avausmaalin ja Sampohan on myös kuulunut tähän olympiajoukkueen ryhmään. Kyllä se, tämähän Finpan voitto, joka on sieltä varmasti tulollaan, niin että tietää sen, että Finpa varmistaa sillä sarjapaikan. Ja varmasti ja lähtökohdat olisivat olleet toisenlaiset, jos ponnistus olisi vaikka Myllykoski saanut pinnankin mukaansa, mutta nyt joukko on periaatteessa jo tuomittu putoamaan. Kyllä joo, ja tärkeitä pelaajia on pois siellä, että pelikielossa, niin ei varmasti iskukyky ole sitä luokkaa, että pystyisi Finpan voittoa hätistelemään. Ylösen vapari meni suoraan Jussi Jääskeläiselle ja sen jälkeen Jääskeläisen avaus puolestaan toiseen päähän Olli Huttuselle, kaikkien aikojen pääsarjapelaajamme. Okalla, Olli Huttusella, eli Okalla siis tänään jo 431. ottelu pääsarjassa. Aluksi siis SM-sarjassa ja sitten liigassa, ja Olli Huttunen Kajaanin palloilijoiden kasvatti. Ja nyt tulee siihen hyvä pistoyritys. Huttunen tulee hyvin tilanteeseen väliin. Kyllä, tähän mennessä ei ole kyllä mestarikandidaatti Hakaa mitenkään erottunut pelillisesti. Olisiko pikkusen Herman mausteena tuossa pelissä? Että Juuso Kangaskorpi näytti siinä nopeuttaa. Nyt päätuomari Rauno Munukka ei nähnyt tilanteessa virhettä, mutta rajamies Juha Sjöblom heilauttaa lippuaan ja siitä tulee Hakalle vapaa potku. Huttunen siis jo 17-vuotiaana nuorukaisena vuonna 1978 tuli Valkeakosken Hakan leiriin. Pallon takana Oleg Ivanov matkaa maaliin noin 25 metriä. Yhden miehen muuri siinä Juuso Kangaskorpi. Jääskeläinen hyvin tulee tilanteeseen. Nyssänen oli mukana. Jussi Jääskeläinen on hyvä maalivahti. Hän on olympiajoukkueessa pelannut maalivahti ja on Suomen lupaimpia maalivahti, että siellä sinne ei ihan helpot pallot kyllä maaliin menee. Todella nuori kaveri, vasta 20-vuotias ja hyvät raamit, 190 senttiä, 82 kiloa, ihan molarin oloinen kaveri. Kyllä. Kai Nyyssösellä pallo keskiympyrässä. Nyyssönen siis tähän otteluun pääsi jo aloitukseen mukaan. Nyt tulee kuva, hyvä. HJK:ta vastaan mies aloitti vaihtopenkillä ja tuli toiselle aksolle. Kutsi pyrkii 16 alueelle sisään, ei kuitenkaan saa palloa mukaan ja näin. Hakalle maalipotku ja nyt meillä TV-kuvakin täällä selostelussa toimii. Hyvä näin ja pääsemme varmasti seuraamaan näitä hidastuksia. Mikkelin palloilijoiden liput heiluvat. Paikalla on myös runsaasti Hakan kannattajia. Hakan PR-pomo Timo Valdenin mukaan noin 200 Haka-fania on täällä paikalla ja odotukset ovat melkoiset. Hakallahan on, katsotaan vielä tästä tämä tilanne. Jari Sarjola, Kutsi siinä kaataa Ari Heikkinen ja vapaa potku sitten puolestaan Mikkelin palloilijoille. Suurin piirtein sama etäisyys kuin äskeisessä Ivanovin vaparissa, 25 metriä suurin piirtein maalista. Tässä vielä tilanne hidastettu. Kyllähän Ari Heikkinen liu pallolle eikä saa palloa, että se sekais siinä on, että Syynen ihan oikeasti vihellytty tuomarin Munukalta. Vapari hyvästä paikkaa MP:lle. Tässä nyt ei Hakanportti saisi valua tuonne Oka Huttusen syliin, että jättäisi Okalle pikkusen työtilaa siihen. Jouni Räsänen ja Ilkka Mäkelä juonimassa. Räsäselle tulee vetopaikka, Popovic pääsee kuitenkin väliin, sen jälkeen Kinnusen pään kautta pallo keskiympyrän liepeille ja siinä Hannu Valtonen, joutsenolaislähtöinen pitkä tukka. Hut nousussa, Huttunen väliin. Hannu Valtonen, matematiikan lehtori, on siis Joutsenon kasvattaja. Useampia Valtosiahan siellä Joutsenossa on pelannut. Väisänen viitikolta hyvä katko ja Valtonen pelasi muuten 10 vuotta sitten klubissa 20 ottelua ja se oli hänen pääsarjan debyyttikautensa.
Kutsi ei saa palloa, sen jälkeen Jari Kinnunen. Ja niin tästä Hakasta vielä, että se edellinen Suomen mestaruus tuli siis vuonna 1977. Ja täällä samaissa urheilupuistossa jaettiin silloin Hakalle mestaruusmitalit. Silloin vastassa oli Mikkelin Kissat ja Haka oli edellisellä kierroksella jo varmistanut mestaruutensa. Hyviä muistoja. Niin tiedä sitä, mutta täällähän ei vielä jaeta tänään mitalleja eikä Futurapatsista luovuteta, vaan se on sitten ensi viikon kierroksen hengen. Sitten kun sarja on loppuun pelattu kyllä. Täällä kyllä jaetaan palkintoja, mutta ne on Mikkelin palloilijoiden juniorijoukkueelle jaetaan puoliajalla palkintoja ja pytyt ovat siellä odottamassa. Väisäselle pallo, ei pääse Väisänen väliä, näin rajaheitto Mikkelin palloilijoille. Mikkelin palloilijat on voittanut jalkapallon Suomen Cupin 2 kertaa 1970 ja 71 ja näin vapaapotku Sarjola ottaa väärin siinä Kai Nyyssöstä. MP ei siis Suomen mestaruutta ole aikuisten tasolla voittanut koskaan, mutta 2 Suomen Cupin voittoa. Haka 4 kertaa Suomen mestari ja 9 kertaa Cupin ykkönen. Viimeinen Suomen mestaruus Hakalle siis 18 vuoden takaa, 1977. Jokke Kangaskorpi. Mäkelä kuitenkin pääsee väliin. Sami Väisänen. Sen verran siinä kuitenkin pallo otti oikeaan jalkaan, että tukijalka petti ja keskitys suoraan keittiöpuolelle. Kyllä tästäkin näkee kuinka vaikeasti pideltävä Väisänen on. Ja tässä puolestaan näemme Jukka Vakkilan. Hermona on Jukka. Ja siinä nähdään kuinka ilmet on vaikea pitää niitä kurissa. Karjan Lassekin oli siellä vaihtopenkillä. Lassehan olisi ollut Turkki-maaottelussa mukana, mutta kun ei loukkaantumisen takia päässyt. Kyllä nivukset on nyt siinä kunnossa, että ei pysty pelaamaan. Ei maaotteluita eikä sarjaotteluita. Popovic. Ja nyt on Mannisella kiire. Valtonen pääsee kuitenkin väliin. Sen jälkeen Ilkka Mäkelä. Mäkelä todella kokenut pääsarjapelaaja. Tämä on tänään hänelle jo 308. pääsarjaottelu. Kutsi vääntää Harri Ylösen kanssa. Sen jälkeen Valtonen nuorella ja nyt on aikamoista taistelua. Liukumisia ja pallon tavoittelutilanteita ja hyvää taistelua, hyvä vauhtia. Alkaa muistuttaa Skotlannin toista divisioa. Joo, Popovic. Kangaskorpi taustalla, mutta viitikko taistelee jälleen. Sen jälkeen pallo Sami Väisäselle. Ivanov näyttelee, että pallo tänne. Ja hyvä katko tulee sieltä Manninen taustalta. Sen jälkeen Kutsi ja Heikkinen pallon tavoittelussa. Heikkinen katsoo kuitenkin viisaammaksi pelata rauhassa taaksepäin Huttuselle. Sen jälkeen Ylönen. Jälleen Heikkinen. Ylönen. Kutsi liukuu tilanteeseen. Ja pallo jälleen toiseen päähän maalivahti Jussi Jääskeläiselle, kun hetken kuluttua 20 minuuttia avausjaksoa täynnä. MP FC Haka on myös pitkävetokohteena kohde 37 ja MPn kotivoitto antaisi kertoimen 3,90. Tasapelikerroin 3,05 ja Hakan vierasvoitto kertoimeksi 1,50. Lisäksi Rovaniemen palloseura, Vaasan palloseura on myös pitkävedossa ja siellä Ropsin kotivoitto 1,60, tasapeli 2,95 ja Vaasan palloseura voitto 3,50. Ja 15 minuutin kohdalla tilanteet muilla paikkakunnilla 0-0 paitsi Helsingissä, ponnistuskin siis 0-1. 20 minuuttia ja 0-0 MP Haka. Mypa on siis sarjassa kakkosena 47 pistettä. Haka kärjessä 53 pistettä, HJK 46 pistettä ja kolmantena Jats on sarjassa neljäntenä 39 pistettä ja sitten tuolla taulukon alapäässä on myös todella tiukkaa vääntöä. Kuusius on siis viime 20 pistettä ja se on jo menossa kohden ykköstä. Ponnistuksella 21 pistettä. Tampereen palloveikot on tällä hetkellä juuri putoajan paikalla 24 pisteellä ja Mikkeli 27 pistettä, kun siellä MP Maalin omat pelaajat kohdalla tapahtuu. Omat pelaajat aiheuttaa pientä hässäkkää tuossa maali edessä. Kinnunen, kouvolalaislähtöinen pelaaja, Susien kasvatti sen jälkeen reipas 6 ja nyt siis Vantoskin Haka. Numero 8. Hyvin Väisänen pelaa rinnallaan alaspäin. Popovicin Manninen aika rohkeasti siihen Valtoselle. Siinä oli Ivanovkin kytiksellä, mutta sen jälkeen Karviselle nyt. Karviselta hyvin Sarjolalle.
Nuorela vastaa Karvinen. Nuorela tällä kertaa selvittää tilanteen. Tää sekoilee koko ajan tää kuva. Kinnunen. Sen jälkeen Ivanov. Ja muuttuneita tilanteita Pietarsaaressa. Jaro TPV 1-0. Timo Kivilompolo tehnyt maalin. Popovitsia tavoitellaan. Mäkelä pääsee väliin ja taisi olla Tampereen ottelu. Ilves Mypa 0-1 ja Toni Huttunen. Mypan maalin tekijä. Ylönen, Väisänen. Väliin tulee kuitenkin Ilkka Mäkelä. Munukan mielestä tilanteessa ei mitään väärää ja peli jatkuu Mikko Mannisen kautta. Hän on siis LAU-TP:n kasvattaja Lappeenrannasta Lauritsella Työväen Palloilijoista, käynyt myös Joutsenossa ja tällä hetkellä pelailevis Mikkelin Palloilijoissa. 29-vuotias joukkue libero tällä kaudella. 21 otteluja siinä ja niissä 1 maali. Kaiken kaikkiaan pääsarjassa Mannisen 140 peliä ja 7 maalia. Popovic! Nyt tässä on Haka saanut kyllä otetta tähän otteluun ja näyttää siltä, että jos tässä laitetaan maalia veikkaa jompaan kumpaan suuntaan, niin kyllä Haka on nyt lähempänä. Ja hyvin, sieltä laitapuolustaja Ylönen, vasen pakki nousee ja laukoo oikealla. Pari metriä kuitenkin MP maan ohi. Hyvä nousu puolustajalta. Kyllä on hienoa, että Jukka Vakkila on opettanut nämä puolustajat nousee, eikä pane heille semmoisia rajoitteita, että ei saa nousta puolen kentän yli. Tämä on just sitä modernia ja hienoa jalkapalloa, että kaikki osallistuu hyökkäykseen. Kutsi voittaa Ylöseltä pääpallon, mutta jatkossa pallo menee aina Jussi Nuorelalle saakka. Nuorela, joka myös esiintyi ensimmäistä kertaa aamaottelussa Turkkia vastaan keskiviikkona. Ja poika pelasi hyvän pelin liberon tontilla, ei mitään ongelmia. No ei, Jussi on Groningenissa pelannut Hollannin pääsarjaa, ettei ihan mikään kokematon kaveri sinänsä ole. Eikä semmonen mitenkään huolestuttava laittaa häntä kentälle. Jussi on pelimies. Tutkapari Kangaskorpi, Sarjola, Kangaskorpi saa takaisin Sarjolalta ja hyvin tulee Kangaskorpi, mutta juuri äsken mainitsemamme Jussi Nuorela tulee katkoon ja näin Mikkelille ottelussa ensimmäinen kulmapotku. Kulmuri tulee tästä katsomaan puolelta ja Ilkka Mäkelä. Ja tässä sitten kuvia Mikkelin Palloilijoiden vaihtoaition puolelta. Tässä kaveri, joka heilauttelee kättään, on Kari Pasanen, joka tuli tälle kaudelle kesken. Hän palkattiin kesken kauden Hannu Tourun tilalle. Ja sitten se kulmapotku Ilkka Mäkelä. Hyvä! Oikein hyvä pusku. Sieltä tulee taustalta Mikko Manninen. Haka puolustuskuitenkin selvittää. Tilanne jatkuu nyt. Katkoon puolestaan Kai Nyyssönen. Kuva taas Mykkänä. Valtonen. Sen jälkeen Martonen tulee väliin ja Kai Nyyssönen. Tässä oli hyvä, että Konna Kinnunen jäi sinne takatolpalle vielä varmistamaan. Viime aikoina on jotakin maalivahtia tullut niin itse varmasti jättävät tuon takatolpan varmistamatta. Ja sinne on uponnut eräs äsken pallo, että oli hyvä, että Konna seisoi sillä takatolpalla nyt ja pelasti. Joka tapauksessa libero Manniselta hyvä pusku kulmatilanteessa. Ja muuttunut tilanne Helsingin Velodroomilta, ponnistus Finpa. Jännitystä peliin, tilanne tasan 1-1. Olli Kangaslahti, ponnistuksen tämän kauden paras maalintekijä, on tehnyt siellä tasoitusmaalin. Ponnistus osoittaa hyvää moraalia kyllä, että taistelee loppuun asti. Ivanov taaksepäin Jussi Nuorelalle. Nuorelahan alun perin teki sopimuksen maineikkaan PSV Eindhovenin kanssa, ei kuitenkaan päässyt ykkösjoukkueessa esiintymään kertaakaan. Pelaili EV Eindhovenissa kakkosliigan joukkue sittemmin Groningenissa pääsarjassa. Kyllä, Jokke Kangaskorpi. Martonen hyvin myös laidalla vapaana. Sen jälkeen Popovitsille ja Popovic puskee maaliin. Kyllä tämä on vaarallinen kaveri. Tutkapari Jokke Kangaskorpi ja Valeri Popovic. Tästä kyllä, kun pallo tuli Popovicille, sen tiesi, että häkkiin menee. Upeasti pelattu tilanne. Tämä täydellinen syöttö Jokelta. Voi sanoa, että se tuli suoraan kyllä Popovicin otsaan, että siinä ei tarvinnut niijata pikkusen. Ensin Ivanov. Kyllä, Jokke hakee kätyy. Eikä pikkuhiljaa väljästi MPn puolustus antaa Joken pyöriä ja katsella, että mihin pallon laittaisi. Ja sitten Saara aivan rauhassa antaa tuon syötön, joka tulee sitten suoraan Popovicille päähän. Pikkusen joutuu heittäytyyn sinne, mutta että sanotaan, että näissä kuvioissa suoraan. Tässä 3 miehen keskeltä hän saa aivan rauhassa antaa tuon pallon. Jokke on sen tason pelimies, kun näin paljon annetaan tilaa, niin varmasti panee sen pallon oikeaan osoitteeseen. Eikä siinä Jääskeläisellä ollut mitään mahdollisuutta. Ei Jääskeläistä ei voi syyttää, mutta sanotaan, että muutamaa muuta sinipaitaa kyllä varmasti Kari Pasanen puhuttelee, kun näkee nauhalta tämä ottelu. Puolustajat niin sanotusti unten mailla.
No vähän väljyyttä oli siinä. Se oli Valeri Popovicin jo 18 maali tällä kaudella Veikkausliigassa ja Popovic sen kun vain vakiinnuttaa asemaansa liigan ykköstykkinä. Kakkosena pörssissä hän on Ilveksen yllätyspelaaja Miikka Kajander. Kajanderilla 13 täysosumaa tällä kaudella. 26 minuuttia ja Haka 1-0 johtoon. Jokki Kangaskorpi syöttäjänä ja Valeri Popovic puski pallon maaliin. Jotenkin no maalia edeltävät minuutit vähän niin antoi enteitä siitä, että Haka kohta maalin tekee, ja niinhän siinä kävi sitten. Poikkeuksena se Mannisen kulmapotku pusku oli, ja, mutta pelin hallinta on ollut kyllä Haka aika vankasti tässä. Ja nyt on MP:llä kovat oltavat. Todellakin, kuten alussa tuli mainittua, Mikkeli tällä hetkellä karsian paikalla. 24 ottelusta 27 pinnaa plakkarissa, 7 voittoa, 6 tasuria ja 11 tappiota. Maaliero 22-31. Martoselta hyvä syöttö siihen Jokki Kangaskorvelle. Sen jälleen väliin tulee Jari Hudge ja Hakalle ottelussa ensimmäinen kulmapotku. Kulmuritilasto tasan 1-1 ja Jukka Vakkilakin vähän helpottuneempi olotila hänellä. Kyllä Jukalla varmasti on syytäkin olla helpottu. Kyllä tämä varmasti näyttää niin kuin Hakan kuntajuhlinta tämä ottelu, että ei niin anna. Sami Väisänen kulmapotkussa. Heikkinen tulee hyvin siihen. Heikkisen päästä kuitenkin pallo yli rajan ja Mikkelin maali potku ja siellä pääkatsomossa Hakaliput liehuivat. Varmasti tunnelma Hakan leirissä on tällä hetkellä hyvä. Lähikuvissa äsken Ari Heikkinen, joka on myös todella kokenut pääsarjapelaaja. Hänellä on tänään jo 275. pääsarjaottelu. Mikkelille lähtöinen Jukka Ruhanen siirtänyt Porissa Jatsin 1-0 johtoon Turun Palloseuraa vastaan. Lisäksi Heikkinen on pelannut Turun Palloseurassa ja on siis Kajaanista lähtöisin. Ja oli aikoina erittäin lähellä sopimusta Brightoniin, mutta nämä työlupa-asiat olivat esteenä. Kyllä, ja siinä oli pyyntöjäkin TPS:n suunnasta aika lailla. Ja nyt ilmeisesti ottelu Helsingissä erotuomari Rauno Munukka näyttää varoitusta aivan oikein. Vähän vastaavassa paikassa kuin edellisen kerran Nyyssöstä rapattiin. Ja nyt Jari Sarjola, jonka velipoika Tommi pelaili Mihin Kissojen paidassa tällä kaudella. 29 minuuttia ja Jari Sarjola, Mikkelin palloilijat varoitus. Ivanov vapaapotku. Popovicia haetaan. Väliin tulee kuitenkin Timo-Pekka Viitikko vastaan Popovic. Ai Viitikko siinä huolimattomasti potkaisee suoraan Juuso Kangaskorpea reiteen. Pallo pysyy kuitenkin kenellä Manninen, tavoittelee Kutsia. Väliin tulee Nuorela, sen jälkeen Nyyssönen. Kangaskorpi saa kuitenkin, nimenomaan Juuso saa häneltä pallon. Kutsi takaisin Juuso Kangaskorvelle. Kangaskorpi vastaa Kinnunen, Kangaskorpi vie Kinnusen siinä harhautuksella pahasti muihin maailmoihin. Sen jälkeen Kangaskorpi edelleen. Taustalle tulee keskitys, sen jälkeen äsken varoitettu Sarjola. Vastassa Harri Ylönen. Edelleen Sarjola. Ylönen pääsee väliin, ei mene päätyräistä yli, tilanne jatkuu. Hud ja Ivanov pallon tavoitteessa. Ivanov saa pallon, sen jälkeen Popovic ja Mikkelin rajaheitto. No, siinä oli Sarjolla semmoinen paikka, että olisiko kannattanut yrittää jopa maalilaukausta. Nyt hän otti pallon alas ja ajautui ulos rankkarialueelta ja vähän meni niin kuin hyökkäyshuppaan. Ja sitten Mikkelille toinen kulmapotku. Tulee täältä pääkatsomon puolelta. Ja äsken kuvissa huolestuneen näköinen Kari Pasanen. Huttunen ei pääse palloon, sen jälkeen vetopaikka, mutta Jouni Räsänen vetää taivaan tuli. Siinä oli vähän Huttusella vaikeuksia. Huttunen lähti ehkä pikkusen yltiöpäisesti. Siellä oli niin paljon sitä omaakin porukkaa, että se oli vaikea poimimassa tuo pallon. Varmasti huokaisee, että tavallaan omasta virhearvioinnista ei tuon pahimpaa jälkeä sitten tule. Sen verran siinä oli äijää edessä. Siinä oli valakosia välissä kanssa. Muuttunut tilanne Helsingin Velodromta-ottelusta. Ponnistus Finnairin palloilijat Helsingin paikallisotteluun. Nyt Finpalle 2-1. Simo Valakari, Finpan toinen maali. Valakari varmasti yksi ehdokas jopa vuoden tulokkaaksi. Pelannut erittäin hyvän kauden liigassa. Kyllä, erittäin hyvä pelaaja, monipuolinen.
Ja vielä nuori 20 kaveri. Hyvä tulevaisuudessa. Tässä myös lähikuvassa nuori, todellinen tulevaisuuden pelaaja Sami Väisänen, joka niin ikään Turkkia vastaan pelasi ensimmäistä aamaotteluaan. On OTP:n kasvatti FC Oulusta Hakan riveihin Kangaskorpi paitsiossa ja näin vapaapotku Mikkelin Palloilijoille. Jaro TPV 1-1 ja Dionisio vihdoinkin voisi sanoa. Hänellähän on merkattu 1 täysosuma tällä kaudella, mutta huhujen mukaan se ei ollut Dionision tekemä maali, vaan jonkun toisen. No joka tapauksessa on Dionisiolle toinen maali viime kaudella liigan maalipörssin ykkösnimi 20 täysosuma. Näin. Tärkeä osuma tänään. Siinä saattaa käydä, että joku vuosi tulee niitä maaleja enemmän ja sitten toisena vuonna sitten varsinkin maalikuninkaat otetaan aika tarkkaan sitten. Hood. Hyvä puolenvaihto Ilkka Mäkelälle. Niin, ja kyllähän siinä joukkueenakin TPV aikamoinen putoaminen, viime kauden mestari, ja nyt taistelee putoamista vastaan. Hyvä laukaus Mäkelältä menee kuitenkin aavistuksen ohi maalin, ja näin Hakalle maalipotku, kun 33 minuuttia pelattu. Ja Ilves Mypä 0-2. A-maajoukkueen Sami Mahli on tehnyt Myllykosken toisen maalin. Niin, nytkin janoaa edelleen kultaa ja odottaa varmasti täältä Mikkelistä myös tuommoisia ilosanomia, että MP pääsisi tasoittamaan, jotta jännitys säilyisi viimeiselle kierrokselle asti. Niin, kerrotaan vielä se systeemi, eli jos Haka ja Myllykosken pallo päätyvät tasapisteisiin, eli Myllykosken pitää voittaa molemmat jäljellä olevat ottelunsa, ja se edellyttäisi sitä, että Haka häviää sekä tänään että ensi sunnuntaina Rovaniemelle. Silloin pelataan uusinta ja se on kaksiosainen Eurocup-säännöillä. Kyllä joo. Tämä on teoriaa. Ja todennäköisyys on se, että Mypä voittaa varmaan molemmat matsinsa ja Haka varmasti saa sen yhden pinnan näistä kahdesta jäljellä olevasta ottelusta. Että kyllä Haka tietenkin vankin. Ai, siinä oli näköjään vihelletty, niin. Kyllä Haka varmasti niin vankin kultamitalin Hakassa. Se pallo kävi yli päätyrajan tuossa. Kyllä taisi käydä ja Kangaskorpi kuitenkin, Juuso Kangaskorpi jälleen vaarallisesti siellä Huttusen maalin tuntumassa. Juuso haluaa näyttää, että hän on myös pelimies ja johtanut siellä kotona viikonlopun aikana, että kuinka asioita Hakassa hoidetaan. Tiedän minkälaisia haaveita sitten Juusolla on ensi kaudesta. Ja tästä Jukan äsken mainitsemasta Myllykosken pallosta, niin Mypahan kohtaa ensi sunnuntaina omalla Saviniemellään Pietarsaaren Jaron. Ja Jarollahan ei nyt varsinaisesti hirveästi ole pelissä kuitenkaan. No ei muuta kuin, että joka pelistä tietenkin jokainen joukkue lähtee voittamaan, mutta että tosiaan ei ole putoamisvaaraa eikä mitalin kiintoa silmissä. Mutta Mypallahan on paljon pelissä myös Suomen Cupin puolella. Välierissä vastaan tulee liigaan ensikaudeksi noussut Turun FC Inter. Voi sanoa, että Mypä pelaa jälleen hyvän kauden. Hyvin pelaa myös Jokke Kangaskorpi. Tällä kertaa kuitenkin Mikko Manninen pääsee katkoon. Manniselta pystyy Juuso Kangaskorpi. Valtonen oli vapaana. Pallo pysyy kuitenkin Hakan joukkueella hyvin siihen laatikkoon. Ja nyt on Väisäsellä paikka ja Sami Väisänen vetää pallon sisään. Nähdäkseni Kai Nylstönen oli syöttäjänä. Hienosti tehty maali. Oikealla jalalla. Vielä Sami Väisästä sanotaan nyt, että umpivasuri, niin kuin meillä on jalkapallokielessä tapana sanoa, että hän vetää sen oikealla ja kunnon pyssyhän se oli. Hieno maali. 2-0 tilanne. Kyllä Kai Nyssynen siinä syötti ja Sami Väisänen vetää keskelle maalia. Verkot töttörölle, niin kuin sanotaan. 36 minuuttia täynnä ja Haka johtaa 2-0. Ja se lähtee siitä, kun Kangaskorpi menettää pallon, jää kävelemään. Siinä ei lähde perään ollenkaan. Ja tällä tavalla Haka pelaa itsensä rankkarialueen siellä ja Väisänen vetää maali. Se oli hyvin pelattu. Hieno maali. 2-0 vierailija Haka siis johtaa Mikkelin Palloilijoita vastaan ja ainakin näillä näkymin Haka porskuttaa vahvasti kohden seuran 5. Suomen mestaruutta. Haka on juuri semmoinen porukka, että osaa tämän vastahyökkäyspelin, että nythän MP joutuu pakosta nostamaan peliä ja hyökkäämään enemmän. Että ehkä jossakin vaiheessa siirtää 3 kärjelle tai muuta. Kutsi vastaan Harri Ylönen, Karvinen myös vieressä. Takaa löytyy hyvin Jari Sarjola.
Sarjola vastaan Nyyssönen. Nyyssönen hoitaa tämän tilanteen, sen jälkeen Harri Ylönen siinä. Kaksi kuopiolaislähtöistä pelaajaa, Ylönen ja Nyyssönen, pallottelevat keskenään ja jatkossa Hakalle rajaheitto. Naattivat siinä. Ilta-Suomen tähtilainen tässä ottelussa Jukka Vahvaselkä, Iina Loisa, Lasse Mietti. Kai Nyyssönen lähikuvissa. Hän on siis Kuopion Palloseuran kasvatti. Ennen tätä päivää 20 ottelua tällä kaudella liigassa, niissä 1 maali. Ja Kai Nyyssönen on opiskelija. Ylönen. Mikko Manninen pääsee väliin, sen jälkeen Timo-Pekka Viitikko. Valtonen. Nuorela rauhallisesti päällä taaksepäin maalivahti Huttuselta. Haka pelaa varmasti taaksepäin. Tuosta naattimisesta ja savolaisesta jalkapallosta, niin yleensä nyt tämä vähän näyttää kyllä huolestuttavalta nyt, että MP on karsian paikalla ja Kupsi on siellä ykkösdivisioonalla hännillä. Että saapa nähdä, että miten ensi kaudella nähdäänkö pääsarjatasolla naattimista. Ja muuttunut tilanne Porista. 35 minuutin kohdalla brassipelaaja Luis Antonio on tehnyt Jatsin toisen täysosuman. Jats TPS maali numeroissa 2-0. Luis Antoniokin pelannut tälläkin kaudella ihan mukavasti Jatsin paidassa. Vaarallinen brassi. Kyllä heillä on 3 hyvää brassia. Siellä Porin brassit alkaa myös olleen siinä iässä, että on 5 vuotta ollut Suomessa ja Suomen passeja. Saapa nähdä milloin näkyy ensimmäinen brasilialaissyntyinen tumma kaveri Suomen maajoukkueessa, koska tämä on aika yleinen käytäntö niin kuin maailmalla, että ne joilla on maan passi, niin saavat pelata maajoukkueessa. Varmasti se joskus on Suomessakin todellisuutta sitten. Hyvä syöttö Ivanovilta pystyyn Sami Väisäselle. Ilkka Mäkelä kuitenkin selvittää tilanteen erittäin tyylikkäästi. Ilkka Mäkelä, joka opiskelemisen ohella hoitaa tällä hetkellä myös Mikkelin palloilijoiden toiminnanjohtajan pestiä. Ja Mäkelä on ollut tänä syksynä kyllä todella kiireinen, varmasti pelaamisen ohella sitten hoitaa markkinoinnit ja sponsorihommat ja ynnä muut seurapomon tehtäviin kuuluvat toimet. Kutsi pistää tyylipuhtaasti länget siinä Ari Heikkisen rajojen välistä, mutta pallo kuitenkin häneltä karkaa. Sen jälkeen Ylönen, Sami Väisäselle. Väisänen ei saa kuitenkaan palloa haltuun ja Mikkelin rajaheitto. Ilkka Mäkelä, joka huilasi ottelu TPV:tä vastaan. Ilkalla on ollut ongelmien selkänsä kanssa. Ilkka on pelasi monta vuotta Hakassa. Kyllä, kaudet 85 kauteen 89 eli 4 vuotta. Lisäksi pelannut siis Lahden 6-9. Juuso Kangaskorpi aika rohkeasti siinä pelaa taaksepäin maalivahti Jääskeläisille. Popovic oli päästä katkoon. Jouni Räsäseltä pallo kuitenkin karkaa ja näin. Jari Kinnunen rajaheitossa, 29-vuotias pelaaja. 23. ottelu tällä kaudella liigassa. Ei vielä täysosumia Kinnusella. 40 minuuttia täynnä. Seuraatte suoraa lähetystä Mikkelin urheilupuistosta. Ottelussa vastakkain sinipaitainen Mikkelin Palloilijat ja valkopaitainen FC Haka Valkeakoskelta, ja Haka johtaa 2-0. 26 minuutin kohdalla Valeri Popovic Jokke Kangaskorven syötöstä 1-0 ja 36 minuuttia 2-0 Hakalle Sami Väisänen Kai Nyyssösen syötöstä. Ja tässä mietteessään Kari Pasanen, entinen MP pääsarjan pelaaja 70-luvulta. Kyllä, Karilla varmasti on paljon miettimistä nyt, että mitä tekisi. 2-0 tilanne on semmoinen, että siinä sen tietää, että se nostaa porukkaa kovin paljon hyökkäyksiä, niin on lähellä 3-0. Voi tietenkin onnistua kaventamaan, mutta jos tulee 3. maali, niin sitten peli on menetetty. Ja ainakin kuvan ulkopuolelta näkyy tuolla MP-maalin takana, siellä on vaihtopelaaja veryttelemässä Ruborovic ja kumppanit, joten kyllä muutoksia tulee toiselle jaksolle vuoden varmasti. Joo, jotakin täytyy tehdä, voi myös taktisesti muuttaa. Haka on todellakin pelannut tällä kaudella 13 nollapeliä, eli puolustus kautta maalivahtipeli on ollut kunnossa. Ja päästettyjä maaleja 15. Seuran ennätys on aiemmin 15 päästettyä maalia kaudella ja se on kova saavutus. Ja erikoinen kuriositeetti, Haka ei ole vielä päästänyt ainuttakaan maalia tällä kaudella peliajan jaksolla 15 minuutista 45 minuuttia. Aika mielenkiintoinen yksityiskohta. 3 pelaajaa Hakasta on pelannut kauden kaikki ottelut. Olli Huttu,
Harri Ylönen ja Jokke Kangaskorpi. Tässä siis hieman taustatietoa Hakan joukkueesta. Yleisömäärät tämän kauden Veikkausliigassa ovat myös mukavasti olleet nousussa, kun siinä keskialueella Ivanovi otetaan väärin ja Hakalle vapaa potku. Keskiarvo ottelua kohden tällä kaudella 2226 katsoja, yleisöä yhteensä lähes 400 373 000 ja osia. Ja lisäystä viime kauteen kokonaisyleisömäärässä reilut 52 000 ja keskiarvossakin ollaan 316 katsojaa edellä viime kaudesta. Eli ihan hyvin yleisömäärät nousussa liigassa. On hyviä yleisöjoukkoja tullut mukaan, muun muassa Vaasan Palloseuralla on käynyt tosi kivasti perukkaa. Ja toisaalta siinä on ollut laskemassa vielä sitten Helsingin Ponnistuksen pienet yleisömäärät. Helsingissä ehkä se 3 joukkuetta on pikkusen liikaa. Popovic saa hyvän syöttö Ivanovilta ja näinhän siinä käy jälleen kerran. Se on Ivanov syöttäjänä ja Valeri Popovic ja kyllä taas periaatteessa tiesi, että sinne menee. Kyllä tämä yhteistyö toimii ja tässä iloisia ilmeitä Hakan leiristä. Kyllähän tämä nyt on 43 minuuttia. Tämä selvä tapaus on nyt erittäin hienosti pelattu ja Maltilla nosto Jääskeläisen yli. Todella hallitusti. Chippinosto. Kyllä, on taitoa ja nopeutta riittää tällä miehellä. Hienoa katsoa. Tämän tason ulkomaalaisvahvistuksia Suomen liiga niin tarvitsee. 19 täysosuma Popovicille ja Popovic siis tavoittelee tiukasti viime kauden maalimäärää nimenomaan Dionisio. Hän oli maalikunkku 20 osumalla ja tiedä sitten mitä päätöskierroksen ottelussa Rovaniemellä vastaan tapahtuu. Hakan yhden kauden maalitukki ennätyshän on ollut Kimmo Tarkkiolla. Hän teki vuonna 1991 kunnioitettavat 23 täysosumaa. Kyllä tänä vuonna Kimmo on ollut hieman loukkaantunut pelaa Himpassa tällä hetkellä ja ei ole päässyt aivan semmoisiin lukemiin, mutta että toivotaan, että hän paranee, koska Kimmo Tarkkiosta olisi vielä olisi varmaan käyttöä suuremmissakin kuvioissa. Niin, jopa ajattelee A-maajoukkueen kuvioita varmasti. Kyllä. 44 minuuttia ja todellakin Haka 3-0 johtoon. Niin Jukka, siitä keskiviikon Turkki-maaottelusta 0-0. Ihan mukava esitys ottaa huomioon, että Turkki on menossa kovaa vauhtia EM-lopputurnauksen todella kovasta alkuloppusta. No, siinä oli ihan pirteitä peliä ja railakkaita otteita. Se antoi jotakin enteitä siitä, että Suomessa on kuitenkin aika paljon kansallisen tason pelaajia. Hakastahan oli keskiviikon ottelussa mukana 3 kaveria, Jokke Kangaskorpi, Jussi Nuorela ja Sami Väisänen. Ja myös Haka Lähtönen pelaili Sami Maahlio. No tarkemmin Valkeakosken Koskenpoikien kasvatti, mutta kyllä Valkeakoskelta tulee kovia kavereita A-maajoukkueen kuvioihin mukaan. Kyllä, ja ensi vuonna tulee Eurocup-pelejä Hakalle ja se taas kouluttaa pelaajia kansainvälisiin koitoksiin lisää. Näin Rauno Munukan pilli soi. Se soi ensimmäisen jakson päättymisen merkiksi 0-3. MP Haka. 26 minuuttia. Valeri Popovic. Jokke Kangaskorven syötöstä. 36 minuuttia Sami Väisänen 2-0 Kai Nyysin syötöstä ja hetki sitten 43 minuutin kohdalla Valeri Popovic jo toinen maali tämän päivän ottelussa. Tässä Nias menee kohden pukukoppia. Oleg Ivanovin syötöstä. Jukka Ikäläinen. Vahva esitys Hakalta. Ensimmäinen jakso, eikö näin ollut? Kyllä, huomattavasti. Pikkusen alussa ehkä oli hermoilua siinä, että peli ei oikein päässyt kulkemaan, mutta kyllä järkeväkin ottaa varovasti siinä alussa ja pitää sen olla se ensimmäinen vartti. Ja sen jälkeen on tässä kyllä selvästi käynyt ilmi, että kumpi joukkueesta on parempi. Ja Hakallahan on taustat kunnossa, organisaatio toimii, kaikki ainekset eurokentillä. No kyllä, Hakaa ei niinkö hävetä lähettää Eurooppaan. Eli ensimmäinen jakso päättynyt. MP Haka 0-3. Suoraan lähetystä mennään ja me menemme nyt jalkapallo futis rankkarikisan interaktiiviseen sellaiseen ja palaamme tänne Mikkeliin noin varttitunnin kuluttua, joten pysykää kanavalla. Introducing Alien vs. Predator for the 64-bit Atari Jaguar. You might not want to play it alone.
Viimeksi ei oltu tarpeeksi hyviä. Mutta nyt Toni ja minä olemme valmiita. Rystyvedolla lujaa! Noin sitä pitää! Voittajat treenaavat tiukasti ja syövät fiksusti. Frosties on osa kunnon aamiaista. Rapeita maissihiutaleita täynnä energiaa. Ne ovat hurjan hyviä! Haluatko pelata? Osaat sä? Täältä pesee. Tämä! Häh, poika on hyvä. Niin tuot! 64-bittinen Jaguar on maailman ainoa todellinen gigapelikone. Hae oma Jaguarisi Expert sähkötasosta. Molli Jens, tiukkaa peliä pelaavat Hakan ja Mikkelin palloilijoiden pojat. Ja nyt on myös sulla mahdollisuus testata pallosilmääsi meidän Football Challenge-kisassa. Ei siis muuta kuin soita numeroon 9700 8400 ja säkin voit pelata ihka oikeita ammattilaisveskaria vastaan, joka muuten odottaa innolla sun haastetta. Ja meillähän on uskomattoman kisan lisäksi täällä uskomattomia palkintojakin jaossa. On radiota ja rullaluistetta sun muuta. Joten kannattaa soitella. Muuta ei tarvi siis tehdä kuin palloa potkia. Mutta nyt pelaamaan. Moikka Mikko. Moi. Kuule, nyt sä oot niin erikoisesta paikan Kälviältä, että mun täytyy ihan kysyä, että missä päin Kälviä oikein on? Se on Kokkolan lähellä. Ai, Kokkolan lähellä. Mä oon vähän kuullut niin, että sä harrastat rullaluistin. Joo. Onko näin? Sä Kyllä sitten on. varmaan haluaisit rullaluistimet täältä palkinnoksi vai mitä? Ehdottomasti. Onks entiset jo kulunut tässä kesän mittaan? Joo. Joo. No mitkä on sun lemppariaineet koulussa, kun sä kerran oot ysillä? Onko sulla mitään sellaista erikoista? Onko se just liikunta vai onko se joku muu? Se on matikka, fysiikka. Ai jaa, no tässähän tarvii sitä sitä päätäkin. Vai mitä? Nyt lähdetään sitten pelaamaan, eli nyt sulla on 9 sekuntia, eli nyt sitä kursoria vaan liikutat. Tämähän on tosiaan taktiikkalaji, eikö niin? Niin kuin, jos ajattelee matematiikka tai fysiikka, niin kyllä tässä nekin avut auttaa. Ja nyt jännätään, siellä on oikku valmiina ja lähtee ensimmäinen potku. Jee! Hyvä Mikko, mieletöntä. Se oli ensimmäinen ja heti maali. Hyvältä näyttää. Hei, enää 2 sisään, niin se on sit rullaluistimet on sun. Joten nyt tsemppiä päälle. Oot sä kattonut paljon tätä matsia? No, jonkun verran. Onko sulla joku tietty sellainen tekniikka, niin että nyt sä tiedät, niin että se menee just tosta noin sisään? Katsotaan mitä käy. Tuossa jos menis kiertänä, niin se olisi aika hyvältä se näyttäisi. Oikku on valmiina, siinä on meidän kundit. Nyt lähtee! Mikko, hei! Mikko, mielet, että sulla on kannustusjuokot siellä mukana. Hei, viimeinen kun menee sisään, niin se on sit sillä. Sulla on rullaluistimet, joten tän kun hoidat himaa vielä, niin sit se on siinä. Toivotaan, pidetään peukkuja pystyssä. 3 sekuntia enää aikaa. Toivottavasti se menee sinne. Ja nyt jännitys tiivistyy. Mä en oikein tiedä, mä oon ihan hermona täällä näin. Toivottavasti ne tulee ne rullaluistimet sulle. Katsotaan. Ja viimeinen lähtee pois! Mitä siinä kävi? Ei, kun se meni tonne ylärimaan, hei. Siinä voi vitsi, mutta ei se mitään, hei. Se sai minkin hyvän palkinnon. Se oli ihan 5 vaille, mutta sä sait radionauhurin. Onneksi olkoon, Mikko. Kiitti. Kyllä sekin varmaan kelpaa. Hyvä. Otetaan sitten seuraava soittaja. Meillä on Essi linjalla. Moikka, Essi. Moi. Kuule, sä oot hämeenlinnalainen tyttö ja sä kuulemma harrastat urheilua. Kerro vähän siitä. Sä oot voittanut jotain palkintoja kuulemma. Joo, koulun kisoissa yleisurheilusta. Ai 3 jaa. palkintoa. 3 palkintoa. Mistä lajista? Oot sä joku tietty? 6 kilometristä pituushypystä ja kuulantyöstä. Ai jaa. No sittenhän oot sä ajatellut tällaista ammattilaisurheilijan uraa, kun sä oot kerran näin hyvä. Ja... No mitäs, onko sulla siellä kannustusjoukot kanssa mukana niinku tuolla? Äiti on tossa vielä. No niin, äiti vaan mukaan huutamaan ja sitten pelaamaan. Elikkä lähdetään suoraan pelaamaan nyt. Ja nyt sä sitten näet tuossa ton noin numerot ja sitten liikutat niillä puhelimen avulla noita kursoria sitten. Okei, pidetään peukkoja pystyssä. Meidän kissa ravaa hirveätä vauhtia. Noin.
Ahaa. Siis kaikki nyt näköjään tykkää tuosta yläkulmasta. Ootko kattonut, että se olisi hyvä paikka? Aha. Se on hyvä aina näistä. Nyt rupeaa olemaan viimeiset. Käsillä! No! Points! Jee, hyvä Essi! Se oli kanssa ensimmäisellä sisään. Tää näköjään näyttää aika hyvältä. Ja nyt tulee sitten sun vapaapotkun vuoro. Jaha. Ja se on. Aika moni laittaa nyt tuohon samaan paikkaan. Saa nähdä meneekö tää nyt sisään. Katsotaan. Jos se menee kierteellä, niin sitten se menee. Toivottavasti se menee sinne kierteelle. Jännittääkö sua? Joo, vähän. Ei se mitään niin muakin jännittää, meitä on sit 2 points ja se meni sinne. Hyvä Essi, mieletöntä. Nyt on, hei, 2-0 tilanne. Sehän on voittanut ihan tähän mennessä ihan totaalisesti tämän meidän veskarin. Saa nähdä miten käy viimeisessä. Jaha, alas sinne niin. Saa nähdä miten tohon noin meidän oikku reagoi. Essi nyt peukut pystyy, se on viimeisestä kiinni. Se on 2-0 ja tilanne. Nyt boings! Ei, sen se ties. Mut ei mitään hätiä, ei mitään. Siellä se innoissaan hymyilee se meidän veskari, mutta silti sä voitit mielettömän hyvän palkinnon, nimittäin radionauhurin. Onneksi olkoon, Essi. Kiitos. Ja moikka. Ja sitten on meidän viimeinen soittaja linjalla. Marja, moi. Moi. No mitäs sulle kuuluu näin lauantaina? Mitäs sä oot ehtinyt tehdä? Anteeksi, sunnuntaina. No, kaikkea. No mitä sä kuulemma oot pelannut aikaisemminkin tällaisia pelejä? Sulla on ainakin Nintendo kotona, vai mitä? Joo. No mikä on sun ihan lempparipelis Nintendossa? Ehkä se Mario Bros 3. Ai jaa. No mut tässä on sitten apua, sä tiedät jo niinku miten hyvin sitten osataan harhauttaa tätä meidänkin veskaria vai mitä? Joo. Toivottavasti. Hyvä Mari, ruvetaan sitten pelaamaan. Eli nyt sulla on 3 potkua, 2 rankkaripotkua ja 1 vapaa potku. Ja lähdetään pelaamaan. Eli nyt lähtee sun ensimmäinen rankkaripotku ja sitten kun meidän kissa rupeaa ravaamaan tuossa noin, niin sitten liikutat sitä kursoria. Hyvä. Hyvältä näyttää, hyvältä näyttää. Joo, ja sä valitsitkin ihan niinku tällaisen vähän erilaisen. Kaikki on aina ensimmäisenä laittanut tonne ihan ylänurkkaan, mutta katsotaan miten. Osaat sä laulaa? Sä voisit laulaa tässä. Mä oon aina huomannut. Jee! Ei me paljon ehditty laulaa tässä, Marja. Se meni suoraan sisään. Mä oon vaan sen takia puhun tästä laulamisesta, koska mä oon huomannut, että aina kun mä laulan täällä Den Glider Inniä, niin se menee sinne. Okei. Jaha, ja taas samanlaisella kierrolla sisään. Katoit sä näitä aikaisempia pelaajia? Joo. Joo. Toivotaan, että tästä käy yhtä hyvin. Oikko on valmiina siellä. Ja boing! Ei kun nyt se meni hirveen korkealle. Ei, se ei nyt mennyt. Se vaan jotenkin lähti tolleen noin. Mut ei se mitään. 1-1 on tilanne tällä hetkellä, joten viimeinen mahis vielä. Hyvä. Hyvältä näyttää. Nonni. Mikäs on sun lempparifudispelaaja? Ei mulla oo sellaista. No, katsotaan, jos sä ite voittaisit sitä, niin jee! Hyvä! Mieletöntä! Essi! 2-1. Nyt suuttu meidän oikkukin, mut tiedätkö mitä sä sait? Sait ihan Vissi se. just radionauhurin. Tässä kaikki on ollut tasavertaisia. Oikein paljon onnea, Mar. Ja moikka. Moikka. Joo, se oli hurjaa menoa se. Kiitti vaan kaikille tämän päivän fudistaroille ja muillekin soittajille. Ja hei, fudiskausi alkaa nyt uhkaavasti lähestyä loppua, joten jos haluat vielä kokeilla palloilukuntoisin Football Challenge-pelissä, niin kannattaa soittaa numeroon 9700 8400. Ja muistathan, että meidän linjat on siis 24 tuntia vuorokaudessa auki. Ja vielä on parhaimmat palkinnot jakamatta. Ensi viikon Football Challenge-kisan jälkeen kaikkien veskarivoittajien kesken arvotaan NMT-puhelin ja tietokone. Joten kyllä se penkkiurheilukin kannattaa ainakin meidän pelissä. Ja sitten muistakaa, että me tavataan sitten ensi sunnuntaina Fudispen viimeisen Football Challenge-kisan merkeissä, joten kannattaa olla TVn ääressä silloin. Ei muuta kuin ensi viikkoon. Moi moi!
Estrella perunalastut. Kiusallisen rapeita. Ja tervetuloa takaisin suoraan lähetykseen Jalkapallon Veikkausliigan 25. kierroksen otteluun Mikkelin Palloilijat FC Haka. Vierailijaka menossa vahvasti kohti historiansa 5. Suomen mestaruutta. Haka johtaa ensimmäisen jakson jälkeen siis 3-0 ja me näemme tässä miten nämä maalit syntyvät. 1-0 tulee 26 minuutin kohdalla. Jokke Kangaskorpi saa aivan vapaasti mun mielestä pyörittää tuolla ja täydellinen syöttö. Popovic puskee 1-0. Se oli ihan siisti maali. Tätä mä vähän protestoin, että kaveri saisi näin vapaasti kääntyä pallon kanssa ja sieltä syöttää sitten vielä näin täydellisen pallon. Kaunis maali, mutta MP:n puolustukselta liian helposti annettu. Ja jos toinen syöttäjä tähän tilanteeseen merkittä, niin sehän oli Ivanov, joka syötti. Ivanovhan sillä hääri taas taustalla. Kangaskorvi, kyllä. Se oli 1-0 26 minuutin kohdalla. Sitten 10 minuuttia myöhemmin, 36 minuuttia. Kai Nyssonen vapauttaa Sami Väisäsen ja tykki puhuu 2-0. Ja kyllä muutkin osaa kuin pelkästään venäläiset Hakan joukkueessa. Että siinä mielessä tässä nyt oli 3 puolustaa ympärillä. Ja Kuopio-Oulu-akseli, joka iski nyt tällä kertaa. Että tulee joskus vähän liikaa ehkä painotettua venäläisten merkitystä, mutta Hakassa on paljon hyviä pelaajia. Ja se tilanne, mikä edessä, mistä mainitsit silloin. Juuso Kangaskorpi jää sillä seisoskelee, että heti rankaistaan. Hyvä joukkue rankaisee vastustajan virheistä. Hyvin tasapaino piti siinä käännös Väisästä. Sitten 43 minuuttia ja Popovic. Ja hieno. Tää on jalkapallon hienouksia, tämmöiset nostot maalivahin. Todella hieno henkilökohtainen ratkaisu. Ivanov upeasti pelasi hänet vapaaksi. Jussi Järvelästä ei kyllä käy niin kateeksi näissä hommissa, että puolustuksesta ei tule paljon apua. Mahtava esitys kaiken kaikkiaan Hakalta ensimmäisellä jaksolla. Näin kaikki valmista ottelun toista pelijaksoa puoliaikaa varten. Ottelun päätuomarina siis helsinkiläinen Rauno Munukka. Jokke Kangaskorpi, Valeri Popovic ja aloitus suoritettu. Sen jälkeen Ivanov Kinnuselle ja Gruborovic ainakin on tullut kentälle. On tullut Mikkelin joukkueessa kokenut konkari, 36-vuotias unkarilaisvahvistus. Jo 7. kausi hänellä tällä kaudella. Jari Sarjola pois ja Juuso Kangaskorpi siirretty oikealle. Selvä. Eli numero 10 Tibor Gruborovic merkitään tähän Sarjolan tilalle. Jouni Räsäseltä keskitys suoraan kuitenkin Olli Huttusen hyppysiin. Gruborovic, niin kuunnellaan vielä niissä tämä vaihto. Sarjola siis pois ja Gruborovic tilalle ja Gruborovichan tunnetaan kierteisistä vapaapotkusta ja kulmapotkusta. Todella taitava kaveri. Vähän tietysti ikää tullut ja hitautta, mutta taito on tallella. Taito tallella, ruuti on pikkusen kastunut kyllä tämän vuoden aikana. Että ei ole tullut niin paljon peliminuutteja ja vammojakin on tullut mukaan kuviin. Niin aivan oikein kärsinyt tällä kaudella vammoista. Tämä on hänelle vasta 11 ottelu tällä kaudella. 175 ottelua pääsarjassa. Kaiken kaikkiaan niissä 20 täysosumaa. Näyttäisi siltä, että Janne Lahtonen ottaa myös lämpöä. Hän on tulossa kohta kentälle, kun Juuso Kangaskorpi purjehtii rangaistusalueen sisään. Harri Ylönen saa kuitenkin jalkansa väliin ja Mikkelin Palloilijoiden kotijoukkueen 3. kulmapotku Hakalla avausjaksolla 1 kulmuri. Tässä mikkeliläistä vaihtopenkkiä. Kari Pasanen ja vaihtopelaajat. Gruborov lyhyenä Ylösen kautta takaisin. Gruborovitsen vasemmalla keskitys tulee. Kinnunen pääsee väliin, sen jälkeen Mäkelä. Hannu Valtonen. Ja nyt oli jo Juuso Kangaskorpi alempana. Hyvin tulee Valtonen taustalta. Ja Kutsilla paikka. Syöttää kuitenkin Karviselle. Valtosella on paikka. Ja Huttuselta erinomainen pelastus. Mikkeli on tullut kuitenkin toisella jaksolla vahvasti mukaan ja hyvin pelattu tilanne loppuun saakka.
Huttunen kuitenkin tällä kertaa vahvempi. Näin sitä pitääkin taistella omasta sarjapaikastaan. Erittäin pirteitä ottiin. Siinä olisi Kutsilla ehkä kannattanut jo aikaisemmin. Kääntyi mun mielestä väärinpäin, että kääntyi poispäin maalista. Ja tuli sitten Valtaselle tuolta. Jälleen kulmapotku. Gruborovic, Räsänen, Hood. Ja nyt pääsee väliin Harri Ylönen. Joka tapauksessa tässä vielä äskeläinen hidastettuna. Mikkelin palloilijat tullut vahvasti toisella jaksolla kuvioihin mukaan. Joukkue tarvitsee maaleja, panostaa hyökkäyspeliin, sen jälkeen tulee keskitys. Ja Kutsi siinä saksipotkun poikasta, mutta pallo ohi maalin. Oka Huttunen on varmasti aikonut pitää nollan tässä pelissä. Tässä voidaan varmistaa SM-kulta ja tämä on Okan ehkä toiseksi viimein ottelu pääsarjan tasolla. Ja tässä lähikuvissa Jukka Vakkila, entinen A-maajoukkueen ykkösvalmentaja. Sen jälkeen hän ykkösvalmentaja tonttia hoiteli Tommi Lindholm ja tällä hetkellä A-maajoukkueen päävalmentaja, siis meidän kommentaattorimme Jukka Ikäläinen. Kutsi tulee röyhkeästi, Heikkinen pääsee kuitenkin väliin. Sen jälkeen Harri Ylönen, Valtonen Mäkelälle. Mäkelä ehtii tilanteeseen, sitten Juuso Kangaskorpi ja pallo yli rajan. Spekulaatiot A-maajoukkueen ykkösvalmentajan tontista käyvät kuumina. Onko mitään uutta tältä saralta tiedossa? Ei pysty kyllä tässä vaiheessa sitä asiaa kommentoimaan mitenkään. Mutta totta kai Pestin jatko kiinnostaa, eikö niin? No kyllähän tämä pitää hyvillä töitä olla. Mutta ilmeisesti muitakin suunnitelmia J. Ikäläisellä on, jos jostain syystä valmennus A-maajoukkueen päävalmentajan homma ei jatku. Kyllä mä uskon, että jalkapallon parissa pystyy vielä valmennushommia tekemään jollakin tasolla. Mutta haasteitahan A-maajoukkueella riittää. EM-lopputurnauspaikka menetettiin, mutta varmasti Suojattisi kanssa lähdette täysillä haastamaan Venäjää viimeiseen vierasotteluun. No siinähän on revanssihenkiä. Tietenkin tuli se räkälletappio täällä kotona sinne. Uusia poikia otetaan mukaan, joilla on terve optimismi. Ja siihen tyyliin lähdetään siihen viimeiseen otteluun. Ja kyllähän siinä Skotti- ja Turkki-ottelussa oli jo aivan eri meininki. Skotlanti-ottelukin hyvällä tuurilla olisi voitettu, toisella jaksolla loistavia paikkoja. Kyllä joo, että siinä on ihan selvästi nuoret kaverit tuonut semmoista pirteyttä siihen peliin, railakkaita otteita. Että jatketaan samalla linjalla ja katsotaan sitten, että mitenkä se MM-karsinta sinne Ranskaan lähtee käyntiin sitten ensi kevään. Ei muuta kuin peukut pystyy ja toivotaan kaikkia hyvää A-maajoukkueelle. Nyt takaisin tähän peliin. 5 minuuttia toista jaksoa täynnä. Mikkelin palloilijat Haka edelleen numeroissa 0-3. Kutsi, Gruborovic vieressä aivan vapaana. Kutsi kuitenkin syöttää tänne laitaan Räsäselle. Kuopiollislähtöinen laitapuolustaja menettää pallon. Popovic vastaan Räsänen. Kovaa taistelua. Miestä vastaan mennään. Ei mitään vääryyksiä. Pallo Räsäsellä. Ja Räsäsen jalasta ilmeisesti pallo meni yli rajan ja näin Hakalle rajaheitto. Puoliaikatilanteet muilta paikkakunnilta. Ilves Mypa Tampereella 0-2. Pietarsaari Jaro Tampereen palloveikot 1-1. FC Jats Porista Turun palloseura 2-0. Helsingin paikallisottelu Ponnistus Finnaarin palloilijat 1-2 ja Rovaniemen palloseura Vaasan palloseura 1-0. Ja Mikkelin palloilijat FC Haka on siis pitkävetokohde. Jos ja kun nyt näyttää siltä, että Haka vahvasti on viemässä pisteitään mukanaan Valkeakoskelle, Hakan kerroin 1.50, eli Hakan voitto oli 1.50, tasapeli 3.05 ja Mikkelin palloilijoiden kotivoittokerroin 3.90. Väisänen pelaa rauhallisesti taaksepäin Harri Ylöselle. Sen jälkeen Popovic, paitsi on rajamailla, rajamiehen lippu ei kuitenkaan nouse, tilanne jatkuu. Popovic, Kangaskorpi, hyvä syöttö Popovicilta, edelleen Kangaskorpi ja rankkarin paikka. Jaa, siinä ja siinä. Kyllä siinä Vakkila ja kumppanitkin varmasti olisivat halunneet toisenlaisen ratkaisun. Katsotaan tilanne hidastettuna. Popovic kuitenkin tämän hyökkäyksen käynnistäjänä. Joo, sitä edelsi vielä puolustuksen kontaktin vaikeuksia. Kuvan ulkopuolella Ivanovilla unelmapaikka.
saa loistavan syötön siinä Valeri Popovicilta, vetää kuitenkin taivaan tuuli ja näin tilanteet Jussi Jääskeläisen vartioima MP-maalin tuntumassa jatkuvat yhtenään. Niin, niin siinä oli tuo, miten Popovic vapautti tuon Joken tuosta, niin ensin siinä MP:n puolustus vähän muni, että ei tiennyt kuka ottaa sitten, mistä sanoit, että oli paitsiotilaan sinne omat pelaajat pelasivat tavallaan Popovicin vapaaksi ja Jokelle tuli tuo paikka, mutta mä luulen 3-0 tilanne on nyt ja Munukkakaan ei varmasti rankkaria ihan helposti anna. Sanotaanko Jukka näin, että jonain päivänä tästä olisi vihelletty, tänään ei? No kyllä. Siinä. Joo, 0-0 tilanne ja pelin alussa jossakin päin maailmaa ne oltaisiin vihelletty, mutta että 3-0 ja Haka menossa selvästi voittoon SM-kultaa, niin ei viitti Munukka lyö niin viimeistä naulaa arkkuun rankkarin muodossa sitten. Kyllä näin on varmasti. Mikkelissä Mikkelin Pallolehti ja FC Haka ovat tämän päivän ottelu ennen kohdanneet kaiken kaikkiaan 22 kertaa. Mikkelin Palloilijat on lievästi niskan päällä. Mikkelillä 9 voittoa, 6 tasapeliä ja 7 kertaa on Haka voittanut. Maaliero Mikkelin Palloilijoiden hyväksi 41-33. Valkeakoskella puolestaan Haka on ollut hallitsevampi osapuoli Hakan ja MP:n välisessä kamppailussa. Ilkka Mäkelä ja Väisänen pallon tavoittelutilanteessa ylöseltä pystyyn. Väisästä tavoiteltiin, pallo menee kuitenkin Mäkelän kautta Mikko Manniselle. Manninen, Mikkelin libero. Hänellä ensimmäisellä jaksolla oli erinomainen tilanne. Kulmapotkusta pääsi puskemaan, mutta silloin Huttunen selvitti ja nyt tulee Kutsi. Huttunen vähän seikkailee siinä rangaistuspilkun kohdalla ja Kutsihan tunnetaan erinomaisena pääpelaajana. Teki täällä edellisessä MP-kotiottelussa molemmat maalit Vaasan Palloseuraa vastaan. Kyllä Huttunen toistamiseen nyt tämän pelin aikana lähtee vähän yltiöpäisesti ulos. Huttunen on tunnetusti tämmönen niin sanottu viivalla seisoja ja viivalla ja loistava lähitorjuja. Kyllä nimenomaan, niin pysyis vaan tyssään sanotaan näin. Loppuun asti, karjäärin loppuun. Sitä on kaksi ottelua jäljellä tai puolitoista, että tässä puoliaika ja yksi kokonainen ottelu, niin hänen parhaat puolensa on tosiaan niissä lähitorjunnoissa. Kutsihan on todella raamikas hyökkäjä, todella nuori kaveri, vasta 18-vuotias Kosovon Albaani, 185 senttiä, 89 kiloa ja viime kaudella tämä nuorukainen Kutsi johdatti Mikkelin Kissat Suomen Cupin pikkufinaalin voittoon. On hienoa nähdä Mikkelin tasoitusyritykset. Tällä tavalla yritetään tulevaa Suomen mestaria vastaan nostaa peliä ja saadaan painostusta aikaan. Että siinä mielessä tässä joukkueessa löytyy niinku ryhtiä. Muuttunut tilanne Porista FC Jats Turun Palloseura nyt Jatsille 2-1. Turkulaisten kavennusosuma John Allen, brittipelaaja, joka on myös pelannut täällä Mikkelissä Mikkelin Palloilijoiden riveissä. Kutsi ja Huttunen. Nyt taisi Huttunen saada muuten jaloilleen siinä. Kutsi menee loppuun saakka tilanteeseen ja toivottavasti nyt Huttuselle ei mitään pahempaa tässä tilanteessa sattunut. Samanaikaisesti Haka on hetken kuluttua suorittamassa tässä Are Heikkinen antaa Olli Huttuselle kyllä semmoisen kaveripallon tuohon. Hazardipallon. Kyllä Are olisi pitänyt ehdottomasti potkaista tämä pallo pois. Että vaikka 3-0 johtoon, niin ei kannattaisi alkaa värkkäämään. Vaikka päätyrajasta yli. No ei Kutsi siinä mitenkään tahallisesti pyrkinyt vahingon. Pelasi tilanteen aivan oikein loppuun saakka. Ja ensimmäinen vaihto Hakalle. Sami Väisänen kentältä pois. Hyvä ottelu hänellä myös tänään. Teki siis Hakan toisen maalin. 11 minuuttia toista jaksoa täynnä, eli kokonaisaikaa 56 minuuttia. Ja kentälle myös taitava tulevaisuuden pelaaja Janne Hyökyvaara. Meillä oli varmasti tämmönen pikkusen kostea alusta niin miellyttää. Juuri saman tyypin pelaaja kuin Väisänen, vaan oikein jalkana. Janne Hyökyvaara, joka on kuulunut Jyrki Heliskosken luotsaamaan olympiajoukkueen ryhmään. Ai nyt ratkaisevassa tilanteessa Manninen liukastuu keskellä Kangaskorpi. Jääskeläinen tulee hyviä peittää tämän tilanteeseen ja saa siinä tällin jalkaansa. Popovic tarjoili todellisen herkkupalan siinä Jokke Kangaskorvelle. Jääskeläinen aivan oikein tulee ja peittää tilanteen ja neljäs maali jää syntymättä. Siinä oli Huttunen vähällä saada syöttöpiste, jos Popovic olisi yrittänyt maalia. Kyllä.
Siinä oli sekä että tilanne. Totta kai hän pelasi hienosti kyllä Jokeen vapaaksi, mutta että itsekäämpi kaveri olisi ehkä yrittänyt maali. Tilanne Rovaniemeltä, Rops VPS 2-0. Hiukka maalintekijänä 50. Rovaniemen Palloseura, Vaasan Palloseura, Ropsin toinen maali Matti Hiukka, A-juniori, ikäinen kaveri, joka täällä Mikkelissä edellisessä TV-ottelussa Mikkelin Palloliiton vastaan teki Ropsin maalin. On Ropsin omia kasvattajia. romuluinen hyökkääjä. Kyllä, Ari Matilasi on satsannut omiin kasvattajien Vesa Vimmeri ja Matti Hiukkaa, joka on tuottanut tulosta. Gruborovitsilta hyvä puolenvaihto. Ilkka Mäkelä, sen jälkeen Viitikko. Manninen, joka äsken ratkaisevalla hetkellä liukastui. Siellä Kutsi on Jussi Nuorelan takana paitsiossa ja Hakalle vapaa potku. Kyllähän MPn puolustus aika haavoittuvainen on tällä tavalla, kun he joutuvat koko ajan painamaan peliä tuonne Hakan puolustukseen, niin Haka pääsee vastahyökkäyksiin. Tässä lähikuvassa ullaislähtöinen Sami Väisänen teki siis tänään Hakan toisen maalin. Pelasi myös Turkkia vastaan viime keskiviikkona, pääsi vaihdossa stadionilla silloin otteluun mukaan. Nyyssönen ja Valtonen, ja ilmeisesti siinä Valtosen jalka nousi liian korkealle. Siinä otti Manninen kädellä. Ja taisi olla näin, joo. Mikko Manninen tämä Mikkelin libero, kyllä. Hakalle suht koht mukavasta paikasta vapaa potku. Aivan tuolta rangaistusalueen kulmasta. Tässä näkee esimerkiksi tuomarin asenteen tällä hetkellä jo 3-0 tilanteessa on, ja oli tahallinen käsi eikä tullut varoitusta, että varmasti Monukkakin jo veikkailee lopputulosta. Että Popovic siinä vapaapotkussa tavoitteli Ivanovia, pallo meni kuitenkin ilmeisesti sitten kuitenkin Hakan pelaajan kautta päätyräistä yli. Maalipotku jo suoritettu, sen jälkeen Valtonen, Gruborovic. Vasenjalkainen Gruborovic pystyy Kutsille. Karvinen ja Nuorela paitsio. Karvinen ollut aika näkymätöntä Mikkelin leirissä, kaveri todellakin korvatulehdus, joten se varmasti vaikuttaa asiaan. No se voi olla tietenkin, jos on kuumetta nostanut ja muuta, se vaikuttaa varmasti. Kun sitten Mikkelin palloilijat suorittaa vaihdon, siinä muuten joukkueenjohtajana entinen Mikkelin ykkösmaalivahti Esko Seppänen. Timo-Pekka Viitikko, kovaluinen toppari, otetaan vaihtoon. 59 minuuttia ja Viitikko kentältä pois. Ja kentälle nuori Mikkelin palloilijoiden oma kasvatti Lahtonen. Janne Lahtonen, kyllä. Pelaaja numero 16. Ja sehän on aivan selvää, että Mikkeli on panostettava hyökkäyspeliin, kun 60 minuuttia on täynnä. Pahalta näyttää päätöskierroksella Mikkelin palloilijat matkaa Helsingin Olympiastadionille Finnaarin palloilijoiden vieraaksi. Ja siinä pelissäkin on siis panosta todellakin riittämiin. Heikkiseltä hyvä katko. Sen jälkeen Ylönen pelaa päällä takaisin Ari Heikkiselle. Heikkinen pystyy, Kangaskorpi, paitsio. Rajamiehen lippu kuitenkin pystyssä. Tässä äsken nähtiin, kun Jussi Jääskeläinen kävi poimimassa palloa hienosti keskityksen tuosta. Jussi Jääskeläinen on erittäin hyvä maalivahti. Kyllä Jussi pystyy ottaa ne, mitä otettavissa on. Nämä maalit, jotka on tullut, niin voi sanoa, että on ollut lähes mahdottomia ottaa kiinni. Mikkelin palloilijoissa puolestaan eniten maaleja yhdellä kaudella on tehnyt Pentti Toivola. Hän teki 20 maalia vuonna 1970 ja eniten SM-sarjan maaleja on tehnyt nykyinen MP-puheenjohtaja Matti Vanhanen, 89 täysosumaa kausien 66-77 välisenä aikana. Ja Hakan kaikkien aikojen maalitykkihän on Juhani Jussi Peltonen, 109 osumaa kaudet 54-72. Kun nyt siellä tuskissaan on Valeri Popovic. Popovic, joo. Siinä tuli törmäys, polvet vastakkain. Ei siinä. Kova äänestä siinä, Popovic protestoi tilannetta. Ja hän kääntyi itse, ei Räsänen nähnyt tuota tilannetta. Ai. Kyllä muuten oli Räsäseltä aika korkealle taklattu. Hidastus on armoton. Kyllä, toivottavasti ei ollut tahallinen, koska tässä vaiheessa peliä ei kyllä kannattaisi tommosia otteita alkaa viljelemään. 62 minuuttia 17 minuuttia toista jaksoa täynnä.
Suora lähetys Mikkelin urheilupuistosta jatkuu. Mikkelin palloilijat FC Haka edelleen numeroissa 0-3. Kertauksena vielä Haka maalintekijät 1-0 Valeri Popovic, 2-0 Sami Väisänen ja 3 Valeri Popovic. Popovicilla koossa siis jo 19 maalia tämän kauden Veikkausliigassa ja vahvasti Popovic menossa kohden tämän kauden maalikuninkuutta liigassa. Kakkosenahan maalipörssissä on Ilveksen Miikka Kajander, hänellä 13 maalia. Vapaapotku, 25 metriä suurin piirtein matkaa maaliin, pallon takana Tibor Gruborovic, unkarilaispelaaja, jo 7. kausi Mikkelin palloilijoiden riveissä ja äskeisessä tilanteessa loukkaantui Mikko Manninen. Mikkelin libero, 2 miehen muuri, Kangaskorpi Ivanov muurissa. Lisäksi tilanteeseen tulee myös Ilkka Mäkelä. Gruborovic kuitenkin lähettää pallon matkaan. Hyvin siellä kuitenkin Martonen tuli tähän päätilanteeseen. Martosen kautta pallo keskialueelle, Martonen edelleen. Sen jälkeen Räsänen, Kutsi ja Heikkinen. Kutsilta hyvä syöttö, Räsäsellä paikka. Vetää vasurilla puhtaan kärkkärin, eli kärkipotkun menee kuitenkin aavistuksen ohi maalin. Hyvin Kutsi kuitenkin siinä pelasi Räsäselle paikan. Pyörähti siellä laajassa kyllä. Ja Räsäset tuli... Pietarsaaressa on tapahtunut. Tilanne 3-1. Jari Vanhala 62 minuutin kohdalla asteen yhteen ja 63 minuutin kohdalla 3 eteen. Kuten kenttäkuulutuksesta kuulimme, Pietarsaaren Jaro siirtynyt Tampereen Palloveikkoja vastaan jo 3-1 johtoon. 2-1 maali Jari Vanhala ja samoin 3-1 maali Jari Vanhala. Ja Vanhalakin nousee mukavasti maalintekijätilastossa. Taisi olla Vanhalalle 12 maali tällä kaudella. Täällä kuului aplodeja, se on ihan ymmärrettävää. Täällä alkaa tyydyttää jo tuo karsintapaikkakin mikkeliläisyleisöä. Eli tuo tulosa meinaa sitä, että Tampereen Palloveikot, viimevuotinen mestari, on hyvää vauhtia liukumassa ykkösdivisioonaan. Kyllä näin on, ja tällä hetkellä ykkösen puolelta puolestaan kakkosena on Joutsenon Kultsu, entinen Joutsenon Kullervo, joka on tällä hetkellä tukevammin kiinni karsian paikassa. Ja Kemin Palloseurakin vielä taistelee J. Ikäläisen vanha seura karsian paikasta. Eilen 0-0 Tampereella PP:tä vastaan. Se oli pettymys. Se oli kova pettymys. Meni, päiväunet meni siinä. Mitäs luulet, Jukka, minkälaiset mahdollisuudet, jos sieltä Joutsenon karsitoja tulee, minkälaiset mahdollisuudet heillä on Veikkausliigan 11 joukkuetta vastaan? Nehän on 2-osaiset karsinat ja Eurocup-säännöt. Kyllä mä luulen, että siinä tullaan näkemään tosi suuri tasoero. Että se joka karsia paikalle pääsee liigasta, eli joka tällä hetkellä tai joutuu. Tai pääsee. Voi ihan miten ihan miten vaan. Siinä mielessä, että koska 3 tippuu, niin ei ole putoamaan suoraan. On iso tasoero. Mä oon nähnyt aika paljon ykkösen otteluita ja todella iso tasoero. Ja Joutsenollahan oli suuria vaikeuksia vielä kauden alla. Joukkuetta ei vielä ollut periaatteessa edes kasassa maaliskuussa ja niinpä vaan joukkue on menossa karsintoihin. Toivottavasti kaikki eivät ala ottamaan joku Joutsenosta mallia tämmöisen latautumisen suhteen. Ivanov oli päästä karkuun, mutta erotuomari, helsinkiläistuomari Rauno Munukka näkee, että siinä syntyy vapaapotkun johtava tilanne ja nopeasti Valtosen kautta Mäkelällä. Jokke Kangaskorpi sinne teki pikku screenin, että ovelasti tehty. Jokke on erittäin ovelan pelaaja. Muistuttaa takavuosin tanskalaistähti Breben Elkjääriä tuossa tyylissään juossa ja riuhtaset tuolla kentällä, että paita aina housun päällä ja työpanos aivan loistava. Maajoukkueen miehiä tällä hetkellä A-maajoukkueessa. Pelasi erittäin hyvän pelin Turkkia vastaan. Muun muassa oli se ehkäpä Suomen vaarallisin tilanne Kangaskorpi keskitie Grönlundin hyvä kuti. Jokke kunnostautui hyvänä keskitystilanteena siinä pelissä. Kyllä. Popovic ja Jääskeläinen. Jokke pelaa aina loppuun asti. Jokke ei ole nyt ollut olympiajoukkueen mukana, koska hän on iältään liian vanha siihen, mutta on tämmöinen väliinputoaja. Hyvän kauan pelannut kokonaisuudessaan ja mun mielestä ansaitsi niin paikan tuossa Turkki-ottelun aloituksessa. Ja Jokkehan toisessa kaudella vuonna 1993 upotti lähes yksinään Hakan. Silloin täällä Urskissa Mikkelin palloilijat Haka peräti 6-0. Jokke teki silloin hattutemppu viime kaudella. MP voitti täällä Hakan 2-0 Juuso Kangaskorven ja Harri Korhosen maaleilla. Ja
Valkeakoskella Haka voitti 1-0 Miroslav Karaksen maalilla. Kevätkierroksella Haka voitti Mikkelin 4-0. Tuo mainitsemasi Harri Niin, aika paha Korhonen, menetys, kyllä. On ollut Mikkelin parhaita pelaajia tänä kautta siihen asti, kunnes hän lähti Amerikkaan opiskelemaan. On todellinen menetys ollut tässä kauden aikana. Myös KuPSin kasvattaja. Kyllä joo, ja tosi hyvä pelaaja. Mä oon nähnyt MP:n pelaavan 3 kertaa tänä vuonna ja hän on ollut parhaimmista joka kerta. Hän lähti sinne jalkapallostipendiaatiksi ja sitten tulee vaihto. Kentältä pois korvatulehduksesta kärsivä Juha Karvinen ja tilalle 19 Markku Kesälahti. Rovaniemen Reippaa kasvatti ja hänen velipoikansa Tapio Kesälahtihan pelaili vielä viime kaudella Ropsissa. Keskittyy tällä hetkellä opintoihin Oulun yliopistossa. Kyllä, Markku Kesälahti on näistä veljeksistä se vanhempi ja tuntee kutsumaan nimen Makkaraa ja Tapio kutsumaan nimen Nakki. Ja tämä Makkara Kesälahti ilmoittaa harrastuksekseen ruoanlaitto ja leipominen, että ruoka maistuu kaverille ja hän pelasi vielä viime kaudella kakkosdivisioonassa Riihimäen Palloseurassa ja siirtyy tänne Mikkelin Pallolle. Hänhän on siviiliammatilta opettaja, sai täältä viran. Täällä on opettaja tuntuu olevan useampia sääntöjä. Hakalla taas kaikki on jalkapalloilijoita. Ehkä se on se ero. Lähestulkoon. Kun lajina on nyt jalkapallo, jossa mitataan sitten. Hakalla on taustaorganisaatio kunnossa. Yhtyneet paperitehdassa siellä on vahvasti taustalla mukana. Tai nykyinen UPM tämä uusi. Ehkä tietokilpailussa pärjäisi MP paremmin kuin opettajia. Niin kyllä. Eli siis Karvinen pois ja kentälle Kesälahti. Ja Valkeakoskella on tätä hetkeä taatusti himoittu. 1977 siis edellinen mestaruus. Taisin edellisessä lähetyksessä sanoa muuten, että 5 mestaruutta Hakala. Pallokirjassa oli pieni virhe, eli niitä on todellisuudessa 4. Ja 5. mestaruutta siis Haka nyt hakee. On myös kaikkien aikojen Cup-joukkue Hakala 9 ykköstilaa Suomen Cupissa. Nyt tää on just sillä tavalla Hakaa vaarallisimmilla, jos se pääsee tästä iskemään vastahyökkäyksiin. Niin sanotaan, että 4-0 voi olla aika lähellä tässä. Täällähän Mikkelissä ottelut sen kun jatkuvat huomenna täällä Porrassalmen urheilijoiden naisjoukkue PU62 naisten mestaruussarjan joukkue, joka sijoittui sarjassa 4. hävisi eilen Malmin Palloseuralle 0-5 kohtaa. Julkkisjoukkue, jossa muun muassa Atik Ismail, Sakari Kuosmanen, tämä rock-tähti, Jorma Vainikainen ja muita jalkapalloilijoita. Mitäs luulet, Jukka, minkälaiset mahdollisuudet näillä julkiksilla on PU naisten SM-sarjan joukkueita vastaan? No varmasti tulee tasainen ottelu. Tässähän showmatsi ilmeisesti. Joo, mutta hyvään tarkoitukseen tämä ottelun tulot menee. Niin, Parikaniemen lasten kotiin menee tuotto, joten hyvällä asialla. Ja Orpon lasten kotiin vielä. Niin Kyllä. Ja peli alkaa täällä kello 18, joten kaikki mikkeliläiset futisystävät paikalle mukaan. Hyvällä asialla ollaan. Ja Hakaleirissä sen kuin tunnelma tiivistyy. Parisataa kannattajaa tänne on matkannut, pari linja-auto lastillista. Jats TPS 3-1 ja siellä Luis Antonio Show rumba pyörii. Antoniolla jo toinen täysosuma. Martonen, joka vedetään rumasti takaa päin. Se oli Jari Hud, joka kaatoi Kari Martosen ja näin siinä kaulaillaan. Tulee takapäin tämä taklaus jaloille aika lailla, mutta tosiaan niin kuin oli puhetta tuosta Rauno Munukkakin on ajatellut, että turhaan noita kortteja enää jakella. Kaiken kaikkiaan Munukka on pärjännyt tässä ottelussa ihan mukavasti. Ja aistinut tämän hengen, mikä tässä toisella puolella on, että otteluhan on niin ratkennut jo. Vapaapotku, Janne Hyökyvaara, Hakan omia kasvattaja ja Oleg Ivanov, 3. maalin syöttäjä. Teki viime ottelussa Hoijikota vastaan 1 täysosuma. Ivanov. Osoitteena oli Popovic, mutta Mannisen pään kautta pallon rajasta yli. Niin, Luis Antonio on noussut nyt 13 maaliin, jakaa siis kakkostilan maalipörssissä Miikka Kajaderin kanssa. Ja Vanhala aivan oikein 12 osumaa. Hän nousi, hän on tehnyt tänään 2 maalia Tampereen palloveikkojen verkkoon. Kyllä nämä maalikuninkaat, jotka vuodesta toisen tekee 10 maalia, eli Vanhala, Jelm, Luis Antonio, niin he pystyvät lähes antamaan tämmöisen 10 maalin talvaan vuosi.
Popovic paitsiossa ja Raja lippu siinä heilahtajana. Mikmapot Pistpörssi, jossa siis otetaan myös syötöt mukaan. Sielläkin Popovic kärjessä. Nyt tänään siis 2 maalia, hän 28 pinnakos. Ari Hjelm, HJK maajoukkuepelaaja, 10 maalia ja 12 syöttöpistettä. Hjelmilläkin vahva esitys Turkkia vastaan. Kyllä, ja näitä Hjelm HJK on merkinnyt tosi paljon, että jos on 22 maalissa ollut mukana, niin erittäin onnistunut värväys. Tai ilmeisesti onneksi ei mitään pahempaa siinä yhteentörmäyspelin lopussa. Helmi veti pääty yhden. Löi päätteen, niin ei se paikkaa. Ja kenttäkuusi kertoi, että Jari nyt jo 4 johdon ja Jari Vanhala hattutemppu tänään, eli Vanhalakin taistelee vielä maalipörssän kakkospaikasta. Hänellä siis koolla niin ikään 13 täystävän kauden Veikkausliigassa. Ja kyllähän Jari oli ehdottomasti kyllä. Siinä on nyt kaikkien aikojen suomalaiset pelaajista. Kyllä joo, ei vielä ollut luonnollista Hjelmin syrjään siirtymistä tapahtumassa, kun suuremmat eivät ole vielä pullauttanut. Aika myöhään siellä muuten rajamiehen lippu nousi pystyyn ja jälleen Popovic purnaa ja näyttää, että ja heillä ottaa kättää siinä. No paitsi on kuitenkin tuomittu 29 minuuttia hetken kuluttua toista jaksoa täynnä. Nyt on vähän sellaista pakkopullan tuntua tässä pelaamisessa. Haka odottaa vain, että ottelu kuluu loppuun saakka ja sitten alkaa juhlat. No näin on joo. Kyllä ne varmasti kelloa enimmäkseen niin seurailevat, että miten minuutit kuluvat. Sami Ristilä, olympiajoukkueen mies tulossa hetken kuluttua Hakajoukkueesta kentälle. Vapaa potku Gruborovic. Valtonen nousee hyvin 16 alueen sisään. Nuorella saa kuitenkin jalkansa väliin ja Mikkelin palloilijoille ottelussa 5. kulmapotku, 3. tällä toisella jaksolla. Hakalla 1 kulmuri tässä ottelussa. Ilkka Mäkelä, Mikkelin palloilijoiden toiminnanjohtaja, kokenut konkari. 32-vuotias pelaaja, jo 308 liigaottelu hänellä tänään. Huttunen tällä kertaa selvittää erittäin hyvin tämä keskitys kautta kulmapotku. Ja Huttunen, jos kuka, on tätä himoinut. Hän tuli ikään kuin kauden myöhässä silloin juuri mestaruusvuoden syksyllä, kun Haka oli voittanut mestaruus 77. Sen jälkeen nuori herra Olli Huttunen tuli Kajaanin Pallolijoista ja on odottanut ja ilmoittanut, että tähän kauteen hommat päättyvät. Hakallahan on erinomainen tulevaisuuden mies kakkosmolarin, eli Tommi Kainulainen, Iisalmen poika. Kyllä jo, Haka on tällä tavalla niin katsonut tulevaisuuteen ja värvännyt ehkä Suomen lupailman maalivahdin sitten. Ja sitten se vaihto. Sami Ristilä, pelaaja numero 15, hyppää kentälle ja Jokke Kangaskorpi, toisen polven pääsarjan palloilija. Jokke-huutojen kera tulee vaihtoon. Kangaskorvelta tänään jälleen hyvä, ehjä suoritus. Kyllä siellä tässä näkee Hakan tason, että 2 maajoukkueen miestä tulee vaihtoon. Materiaali on hyvää, valmentaja on hyvä, seura on tehnyt hyvää työtä. Hakalla on niin palaset kohdallaan tässä palapelissä, jonka nimi on jalkapallo. Ja Hakassahan perinteitä on riittänyt. Patrunen Juuso Valdeen aikoinaan oli Suomen Cupin kehittelijöitä ja hän johti seuraa kovalla kädellä. Pelaajat kävivät aktiivisesti töissä tehtaalla ja omalla koneella jopa charterlennoilla lennettiin eurootteluihin. Ja kyllähän kun sitä Valkeakoskea tarkastelee, legendaarinen tehtaakenttä, miljoonaa upea ja kyllä Hakalle voi vaan toivottaa kaikkea hyvää ensi kauden eurootteluihin. Muutama ehkä pari pelaajavahvistusta ja aika hyvä pakka on kasassa Vakkilalla ensi kaudeksikin. Joo, tästä joukkueesta tuskin ketään päästetään pois. Jotain, niin. Siellä on penkillä esimerkiksi Lasse Karjalainen tästä ottelusta, joka on myös maajoukkuekalustoa. Ja siellä on ehkä Miki Belfield. Aivan oli siitä ja jotain kyllä Hakan materiaalin laajuudesta ja tasosta kertoo se, että todellakin Michael Belfield, todellinen maalitykki useiden vuosien aikana täällä Suomessa pelannut kaveri, ei mahdu tällä hetkellä kentälle ja en tiedä pääseekö edes lopussa vaihdosta mukaan kuvioon. Sama on Slovakki Karas, että siinä on ehkä 2 ulkolaista, jotka kannattaa vaihtaa. Karas viime kaudella oli hyvä Hakan riveissä. Kyllä joo. Teki muistaakseni 8 maalia. On tehnyt
7 kertaa laukonut liigassa rangaistuspotkuja, kaikki 7 myös maali, joten todellinen rankkarispesialisti. 33 minuuttia hetken kuluttua pelattu ottelun. Mikkelin Palloilijat, Valkeakoski Haka toista puoliaikaa. Suora lähetys Mikkelin urheilupuistosta jatkuu ja Haka vierasjoukko johtaa maaleen 3-0. Vapaa potku Olli Huttunen. Hood ja Ristilä tulee hyvin tilanteeseen, sen jälkeen Manninen. Ivanov, jälleen Hood pääsee väliin, Kangaskorpi vastaan Ylönen, Kangaskorpi tällä kertaa parempi. Kutsi yrittää rinnalla siirtää siihen viereen, mutta tavoitteena oli Kesälahti. Kesälahti ei koskaan palloa saanut, sen jälkeen Räsänen. Manninen pystyyn, hyvin tulee Kinnunen siinä päänsä kanssa väliin. Gruborovic, Kangaskorpi ja Kesälahti, mutta hän ei saanut palloa, sen jälkeen Ristilä. Nyt on aikamoista flipperipeliä, pallo poukkoilee sinne sun tänne. Nyt kuitenkin Mäkelä tavoitteli Kutsia. Kutsi saa pallon. Täällä takana olisi Räsänen hyvin vapaana. Kutsi kuitenkin pelaa laatikkoon sisään. Kesälahti tulee, Kinnunen pääsee väliin. Ja sen jälkeen Huttunen ja pallo keskiympyrän tietämille. Hood. Räsänen. Nimenomaan Jouni Räsänen. Jari Räsänen hän on Hakamiehiä vuokrattu kuitenkin loppukaudeksi Vaasan Palloseuraan. Hyvin ottaa nyt Gruborovic pallon haltuun. Yrittää kantapäällä takaisin taaksepäin Kesälahdelle. Heikkinen pääsee kuitenkin väliin. Heikkiseltä luokaton syöttö suoraan Räsäselle. Kutsi ja Nyyssönen. Hood. Nyt niin sanotusti Jerkki on kaukana tästä. Nyt kuitenkin pääsee Hakaan. Ristilä. Oli aikamoista pelailua, poukkoilua äsken. Nyt kuitenkin Ristilä pääsee, Popovic vieressä. Pallo menee maaliin, mutta Rajamiehen lippu pystyssä ja paitsi. Ehkä vähän Ristilä aikaili tuossa syötössä, mutta toisaalta taas Popovicinkaan ei ollut pakko juossa paitsioon, että siinä mielessä tuo ylivoimatilanne ratkaistiin niin heikosti. Taas tuli semmoinen chippinosto, taitaa olla Valeri Vallu Popovicin bravuri. Ja varmasti Suomen maalivahto alkaa kohta tuntea tyylin, että pysyvät pystyssä tästä lähtien. Ja pitkässä vedossahan siis tämä ottelu on kohde numero 37 ja Hakan voitto, mitä ilmeisemmin tästä ottelusta seuraa. Kerroin 1.50. Kohtassa 36 Rops Vaasan Palloseura tilanne oli siis, oliko 1 vai 2, no tauolla ainakin 1-0, en viimeisimpiä kuulutuksia ole kuullut. Ropsin ottelu on 2-0. Aivan oikein, Ropsin ottelu 2-0, 1.60 Ropsin kotivoitto, joten Vaasakin vielä taistelee kynsin hampain sarjapaikasta. Popovicilta hyvä syöttö Ivanoville, sen jälkeen vauhtiin Janne Hyökyvaara. Väliin pääsee vaihtomies Lahtonen ja taaksepäin maalivahti Jussi Jääskeläisen. Janne Lahtonen oli tämä kaveri. Sen jälkeen Nyyssönen laukoi itse. Laukoi kuitenkin päin Jääskeläistä. Jääskeläistä ei takaiskusta voi syyttää. Mies on kaiken lisäksi ottanut pari hienoa pelastusta, muun muassa se Kangaskorven läpi. Kyllä, mitä otettavissa on, niin kyllä Jussi aika paljon niistä saakin. Kesälahti vastaan Kari Martonen, kokenut Martonen. Selvittää tilanteen, pallo Kesälahden jalasta yli sivurajan. Kari Martonen mestaruuksia HJK:ssa, on todella kokenut pelaaja. On kuitenkin sopeutunut hyvin Valkeakoskelle. Hänellä on työpaikka paperitehtaalla, insinöörimiehiä. Räsäseltä taaksepäin Mäkelälle, Gruborovic. Takaisin Mäkelälle, Valtonen, väliin tulee nimenomaan Martonen. Nyyssiseltä osoitetaan syöttö suoraan Jouni Räsäselle. Räsänen pystyy Kutsille. Kutsi ahdistelee Jussi Nuorella, takana hyvin myös Juuso Kangaskorpi. Kutsi siinä yrittää väkisin läpi, Nuorelasta ei kuitenkaan pääse. Kovaa vääntöä. Nuorela suoraan Juuso Kangaskorvelle, pystyy sinne Kesälahdelle, mutta Huttusella helppo työ selvittää tämä tilanne. Michael Belfield nähdäkseni veryttelemässä ja on hetken kuluttua tulossa kentälle. Pelasi aikoinaan muun muassa Kopareissa, Kuusysissa, Ilveksessä ja teki ikimuistettavan maalin muuten Kuusysin Liverpool-ottelussa. Se päättyi Kyykälle 1-0 tässä muutama vuosi sitten. Silloin kun Kuusysi oli vielä voimissaan. Kyllä. Perinteikäs 80-luvun Suomen ykkösjoukkue on siis menossa
Ja itse asiassa se on pudonnut ykkösdivisioonaan. Kuusisillähän tiistaina vierasottelu Helsingin Olympiastadionilla Helsingin jalkapalloklubia vastaan. Michael Belfield, 34-vuotias kaveri, syntynyt Lontoossa, ammatiltaan jalkapallolle, 176 senttiä ja 75 kiloa. 329 pääsarjaottelu, niissä 110 täysosumaa. Komea maalimäärä Mikillä. Kova saldo kyllä. Michael, hieno karrieri. Niin, lempinimeltään Mickey Belfield. 15 kausi hänellä on pääsarjassa. Koparit, Ilves, Reipas ja Kuusi, siinä Belfieldin seurat Suomessa. Mikkelin palloilijat saa tästä tilanteesta kulmapotkun. 6. kulmapotku. Haka myös hakee vaihtoa. Kentältä on tulossa pois Kari Martonen. 38 minuuttia toista jaksoa täynnä. Ja kentälle Michael Belfield. Martoselta ihan rutiinomainen hyvä suoritus tänään. Hyvä kaveri ilmatilassa, nimenomaan pääpallossa. Kyllä, erittäin hyvä matsi. Kulmapotku Mäkelä. Huttunen hyvin tulee nyrkkeineen väliin. Valtonen, Kesälahti, Mäkelä edelleen vapaana täällä laidalla. Vastaan Ristilä. Ristilä pääsee väliin, pallo edelleen Mäkelällä. Mäkelä vie Ristilä hyvin tässä harhautuksella. Edelleen Mäkelä hakee keskityspaikkaa. Taustalta tulee Kesälahti. Hyvä laukaus, puolisen metriä yli Huttusen maali. Tilanne Pietarsaaresta ottelussa jako TPV, sillä TPV on kaventanut 82 minuutin kohdalla 4-2 maalintekijänä Tuomela. Ja tilanne Pietarsaaresta 4-2. Tällä kaudella myös maajoukkuekuviossa mukana ollut Marko Tuomela on tehnyt siellä paltsareiden kavennuksen. Nähtävästi pelaa tässäkin ottelussa aika ylhäällä, että ei liberon tontilla, jossa esiintyy maajoukkueessa. Viitisen minuuttia ottelun toista puoliaikaa jäljellä ja kohta juhlat alkavat. Haka ei siis tänään vielä saa Futura-patsasta eikä mitalleja, vaan mitallit ja mestaruuspysti jaetaan Hakalle sitten viimeisen kierroksen ottelun jälkeen. Ensi sunnuntaina Haka kohtaa tehtaan kentällä Rovaniemen Palloseura. Pallo Jari Hudilla, sen jälkeen Juuso Kangaskorpi, Valtonen, vieressä täysin vapaana Jouni Räsänen. Räsäsen vasemmalla keskitys lähtee, Ristilä pääsee kuitenkin päänsä kanssa väliin. Valtonen, Gruborovic ja Ylönen, sen jälkeen Kangaskorpi. Taustalta Mäkelä, Mäkelältä hyvä laukaus, menee kuitenkin yli maalin. Ei MP ainakaan voi moittia, että eivät yrittäisi tasoitusta ja kavennusta. Ovat pelanneet ihan hyvän toisen puoleen, mutta Hakan puolustus ja maalivahti on sitä luokkaa, että sinne nyt ei varmasti tänä päivänä palloa selän taakse saa. Kerrataan vielä viimeisen kierroksen ohjelma. HJK pelaa siis ensi tiistaina stadionilla Lahden Kuusisia vastaan ja viimeisen kierroksen ottelut ovat Finnaarin palloilijat, Mikkelin palloilijat, Valkeakosken Haka, Rovaniemen Palloseura, Lahden Kuusisi, Ponnistus Helsingistä, Myllykosken Pallo, Pietarsaaren Jaro, Turun Palloseura vastaan Tampereen Ilves, Tampereen Palloveikot, Helsingin Jalkapalloklubi ja Vaasan Palloseura FC Jats Porista. Kutsi, Valtonen, Gruborovic, Kinnunen saa kuitenkin jalkaansa sen verran kurotettua pallon väliin ja jatkossa Hakalle vapaa potku. Nyt siellä onko Kinnunen vai? Ei ole Kinnunen. Taitaa olla Harri Ylönen, joka on siellä loukkaantuneena. Ylönen hän uhrautuvainen pelaaja saa joskus tämmösiä niin, siinä viime TV-pelissä ja HJK vastaan kumautti päänsä yhteen Vesa Vasaran kanssa, klubin pelaajan kanssa. Ehkä hän panee pään väliin joka paikkaan, ehkä se on kovin kohta. Hyvin pelannut Ylönen tänäänkin. Erittäin hyvin. Siinä myös potentiaalinen kaveri jopa ehkä päämaajoukkuekuviota ajatellen jatkossa. Varmasti, koska hänellä on täysin virheetön koko kausi takana. Tässä kun nyt pelikatko on ja meillä on aikaa Jukka Ikäläisen kanssa tässä jutustella, niin
noin lyhykäisyydessään Haka tänään siis suorastaan musertava ylivoima. Toinen jakso, rutiininomainen esitys, mutta mistä mielestäsi Hakan paremmuus, mihin se noin lyhykäisyydessä kulminoituu? No siellähän on pelaajamateriaali on erittäin hyvä ja huolella valittuja pelaajia eri pelipaikoille. Siinä on joka paikalla on oma alansa ammattilainen. Ja valmennus on varmasti kohdallaan, koska siellä on Jukka Vakkila hoitanut sitä nyt jo useamman vuoden. Ja pitkäjännitteistä työtä on tehty. Seuran resurssit ovat erinomaiset. Ammatiltaan tosiaan he ovat jalkapallolta lähes kaikki. Että kyllä suomalainen huippujalkapallon joukkue tänä päivänä niin voi sanoa, että se on ammattilaisjoukkue. Siinä se. Ei voi enää puhua, että ollaan amatööriä, että me emme voi pärjätä kansainvälisesti, vaan kyllä meillä on ihan samanlaiset edellytykset pärjätä, koska seurajoukkueilla on näin hyvät resurssit, kuten Hakallakin esimerkiksi. Mestaruusjuhlat lähestyvät. 43,5 minuuttia täynnä. Suora lähetys jatkuu Mikkelin urheilupuistosta. Vastakkain siis kotijoukkue Mikkelin Pallolijat ja Valkeakosken FC Haka. 1-0 maalin laukoi 26 minuutin kohdalla Valeri Popovic Jokke Kangaskorven syötöstä, kun nyt tulee Ristilä. Väliin pääsee kuitenkin Manninen. 2-0 numerot Hakalle, 36 minuuttia Sami Väisänen Kai Nyyssösen syötöstä. Ja nyt voimassa olevat 3-0 numerot laukoi taululle Valeri Popovic Oleg Ivanovin syötöstä 43 minuutin kohdalla. Ja nyt tuskissaan kentän pinnassa Hannu Valtonen. Mutta Hakan takana tilanne vielä päätöskierroksella mielenkiintoinen. HJK ja Myllykosken Pallo taistelevat vielä tosissaan kakkostilasta ja pääsystä Euroopan kentille ensi kaudeksi. No joo, molemmillahan on kaksi mahdollisuutta, että joko sijoittua toiseksi tässä sarjassa tai sitten kupin kautta kunnostautua ja sieltä mennä sitten kupvoittajien kuppiin. Tuskin mitään sopupeliä tai sopujakoa näistä Eurocup-paikoista tulee, että varmasti molemmat tulee taistelemaan ihan loppuun asti ja tosissaan. Kun tässä sitten murheellisen näköisiä miehiä Mikkelin Palloilijoiden vaihtopenkiltä, siinä joukkuejohtaja Risto Luukkonen oikealla ja keskellä valmentaja Kari Pasanen. Suomen Cupissa vielä välierävaiheet kesken. Myllykosken Pallo vastaan FC Inter Turusta, siinä vielä 2 ottelua edessä. HJK Jats voitti ensimmäisen välieräottelun 2-0 ja toinen osauttelu pelataan sitten Helsingissä. Ja sieltä sitten voittaa myös Euroopan kentillä. Hannu Valtonen, matematiikan lehtori, Liehuletti loukkaantui ja katselee ottelun loppuhetki tuolta vaihtoaitiosta käsin. 90 minuuttia täynnä, juhlat valmiina alkamaan. Haka, 18 vuotta. Tehtaan varjossa on tätä odotettu. 18 pitkää vuotta. Toissa kaudella vielä Haka pelaili tosi syvällä, oli karsintasarjassa asti. Peräti viime kaudella 6. ja jo lupauksia herättävästi ja pitkäjännitteinen työ tuottaa hedelmää ja tällä kaudella siis kaiken kruunuksi mestaruus Hakan 5. kautta aikaan. Kyllä ne satsaukset, joita Haka on seurana tehnyt nyt viimeiset vuodet, on ollut niin oikein suuntaisia. On hankittu tosi hyviä pelaajia oikeille pelipaikoille. Siinä Vakkila, kakkosvalmentaja Olli Paasion joukkuejohtaja Markku Myyrä lähikuvissa. Siinä oli myös Jari Kaasalainen, joka loppukaudella ei ole pelannut, on loukkaantunut. Hänelläkin hyvä kausi tällä kaudella Hakan. Erittäin hyvä kausi ja semmoinen löytö, että Haka ei osta pelkästään valmiita pelimiehiä, vaan etsii myös aladivisioonista pelaajia. Että se kuvastaa vain kuinka täydellistä työtä he tekevät myös tällä värväysmarkkinoilla. Popovic aivan vapana täällä laidalla. Nyt kuitenkin hyvä pystysyöttö Ylöseltä Ivanoville. Ivanovi ahdistaa Mikko Manninen, takana on myös Janne Hyökyvaara. Belfried ja Popovic maalin tuntumassa, rauhallisesti pelataan taaksepäin Ivanovilta Harri Ylöselle. Ylönen takaisin Ivanoville, Ristilää haetaan. Pallo kuitenkin ylipääty rajan. Ottelun päätuomarina siis Rauno Munukka Helsingistä ja lopputulos Pietasaaresta. Jaro Tampereen Palloveikot 4-2 ja taisi ottaa siinä maalivahti Jääskeläisen
sormenpäihin pallo ja Hakalle vielä loppuhetkillä toinen kulmapotku tässä ottelussa. Lyhyenä annetaan Ristilältä taaksepäin Hyökyvaaralle. Hyökyvaara hakeeko laukauspaikka, ei hae, Mäkelä tulee tai hakee harhautuspaikkaa, Mäkelä kuitenkin katkoon. Hyökyvaara taistelee hyvin pallon takaisin Ristilälle, Ristilältä takaisin Hyökyvaaralle. Ylöseltä pystyyn, Kai Nyysiseltä pystyyn ja pallo aina maalivahti Jussi Jääskeläiselle saakka. No, 3 minuuttia hetken kuluttua pelattu yliaikaa. Räsänen, yleisö huutelee jo, että vihellä, jotta juhlat pääsevät alkuun. Juuso Kangaskorpi, Gruborovic, Ristilä vetää siinä Gruborovicin nurin ja Mikkelille vielä vapaa potku. Kutsi. Räsänen vapaana vieressä. Kutsi syöttää Räsäselle, Räsäsen keskitys. Gruborovic. Ilves Mypap lopputulos 0-2 ja ponnistus Finnaarin pallolijat 1-2. Se meinaa sitten, että Finnaarin pallolijat pelaa ensi vuonna vielä liigaa. Se varmisti sen ja palloveikot todella tukalassa asemassa. Palloveikot kohtaa siis päätöskierroksella Tammelassa kotonaan Helsingin jalkapalloklubi. Paha peli. Ei ole mitään helppoa. Ja Mikkelin pallolijat siis päätöskierroksen ottelu. MP matkustaa Helsingin Olympiastadionille ja vastaan Finnaarin palloilijat. Munukka vilkuilee jo kelloaan. Me katsomme tämän ottelun päätteeksi vielä maalit uusintana ja sen jälkeen yritän raivata tietä tuonne kentän suuntaan ja mennään vielä haastattelujen pariin. Sinne kentän pintaan tiedoksi, että yritetään saada Olli Huttunen ja sitten valmentaja Jukka Vakkila haastattelu, joten yritetäänpä nämä kaverit saada haastattelu. No niin, nyt soi pilli 49-20 ja se on sitä myöten selvä. Onnea Valkeakosken FC Haka. 5. mestaruus kautta aikaan ja juhlat ovat valmiina alkamaan. Tässä on, täytyy sanoa, että hienoa olla paikan päällä, kun ihmiset on näin iloisia jalkapalloa. Suomalaista futishistoriaa tässä nyt tehdään. Haka, todella perinteikäs, maineikas seura. 9 cup-mestaruutta ja nyt 5. Suomen mestaruus jatkoksi. 18 vuotta tätä on siis odoteltu. Tässä onnellinen mies Jukka Vakkila, Valkeakosken Hakan päävalmentaja. Tässä vielä toinen todella onnellinen mies, eli Olli Huttunen. Nyt se tuli, pitkän uran kruunu, mestaruus. Hakan mestarijoukkue. Olli Huttunen, Ari Heikkinen, Lasse Karjalainen, Jari Kinnunen, Kari Martonen, Oleg Ivanov, Janne Hyökyvaara. Me saamme hetken kuluttua maalit. Jari Kaasalainen, Jokke Kangaskorpi, Kai Nyyssönen, Tommi Kainulainen, Valeri Popovic, Sami Ristilä, Sami Väisänen, Jari Kaasalainen, Harri Ylönen, Michael Belfield, Miroslav Karas ja Heikki Leinonen. Ja tässä vielä maalit hidästyksellä. Kommentoi Jukka nämä maalit, minä lähden tuonne kentän pintaan. Jokke Kangaskorpi antaa Valeri Popovicille, joka syöksyy eteenpäin ja pistää päällä maali 1-0. Tästä Jokke antaa Niin, mitä? Mulle täydellisen syötön. Jaha, nyt tuli komentoa ohjaaja H. Roivakselta, tämän ensimmäisen maalin jälkeen haastatteluja emme nyt ehdi valitettavasti suorittamaan. MP ei enää päässyt ottelun sisälle ja Haka sitten latoo vielä 2 maalia tämän jälkeen. Ottelu päättyi 3-0, että siinä mielessä ihan oikeutettu lopputulos. Haka oli tässä ottelussa varmasti parempi ja mitä tulee koko sarjaan, niin sarja on aina oikeudenmukainen ja Haka on tämän vuoden Suomen mestari ihan ansaitusti. Säästetään mestaruushaastattelut ensi sunnuntain Ropso-otteluun. Silloin varmasti saamme kavereiden tuntemuksia. Katsellaan tässä vielä rauhassa ja herkutellaan näillä Hakan maaleilla. Ei siis mitään haastattelua vai? Hessu. Mitä? Joo. Hakan joukkue tuli siis jo mainittua. Otetaan vielä johtoporras. Päävalmentaja Jukka Vakkila, kun tässä vielä näemme tämän Väisäsen 2-0 maali. Päävalmentaja Jukka Vakkila. Kakkosvalmentajana Olli Paasio, joukkueenjohtaja Markku Myyrä, joukkueen lääkärinä Paavo Rasilainen, huoltaja Harri Laakkonen, fysioterapeutti Jouko Takaniemi ja hieroja Arto Lappalainen ja Haka. Hakalaulut soivat täällä Mikkelin urheilupuistossa, mestaruuslippalakit päähän ja ei muuta kuin juhlat käyntiin.
Kyllä Haka tämän ansaitsi. Kyllä. Tämä on varmasti toivottu mestaruus ympäri Suomea, koska Haka on esittänyt pitkin kautta todella hyvää jalkapalloa. Kuvan ulkopuolella siellä, tässä kun näemme vielä nämä pitkävetokertoimet, eli Hakan voitto siis 1.50 ja Ropsi voitti Vaasan Palloseura 1.60. Veikkausliigan toimitusjohtaja Jukka Suominen siellä onnitteli Hakan PR-johtaja Timo Valdenia ja on tämä Valdenin suvullekin melkoinen voitto. Isoisä Juuso Patruna Valden aikoinaan Häiri Haka-hommissa voimakkaasti mukana ja Timo on kyllä jännittänyt ja purrut kynsiään kovastikin. Kyllä. Se on herkkua Valkeakosken Hakalle. Me kiitämme seurasta. Ensi sunnuntaina Veikkausliigaottelu jälleen tällä kanavalla. Kiitoksia kommentaattori Jukka Ikäläinen. Kiitos. Kiitoksia seurasta.